omalla tavalla tekis mieli ratkoa noita ennen kuin on nähnyt kaikki, että voi pohtia aikaisemmin. Niin se vähän on, mutta toi vähän niinku... Niin, tää no, peli vähän ei, pakottaa tekemään nää niin. sellaisessa tietyssä järjestyksessä periaatteessa. Ei, itse ei, niinku se, sä haluaisit nähdä, että mitä siitä tapahtuu. No niin, no joo. Että jos eka katsellaan mut vähän... kun mä vaan tiedän, että avaaks se sitten. No katsotaan. Tämmönen. Musta tuntuu, että meillä on kaikki auki tässä kohtaa jo. Yksi henkilö puuttuu. Niin. Se, joka oli se yksi mies, joka tuli tuonne huoneeseen varmaan jossain näissä. Niin ja siellä ylhäällä, siellä vinttihuoneessa oli se vitun kämppä kans, missä me ei käyty. Niin tää tyyppi. Niin tää. A little hand-painted statue. How can you tell it's hand-painted? Well, the paints are right there on the desk. Also, I mean, no offense, but you can just tell. Onks tää nyt niinku sen faija sitten? Mä oikein tiedä kuka tuo kohta selviää. Tällä on näitä samanlaisia, logo on sama. Niin toi vuoren. Niin joo, siinä on niin joo, se kaatuu, se punainen maali oli sama joo. Joo. Ja tää on käyttänyt punaista maalia tohon vitun systeemiin. Ja punainen maali puuttuu. Punainen maali puuttuu kyllä. Että onko ottanut täältä sen punaisen maalin? No saatana. Nice. A real treasure chest. How do you know there's treasure in there? Why else would it be locked? Plus, there's a treasure map hanging directly above it. Ja sitten puzzle. Yes it is. What's the deal with that painting on the front? Not sure. Jaha. We should check that treasure map too. Treasure. Ai jaha. Ai jaa vai. Use the treasure map to discover the combination for the chest battle lock. Siinä näkyy lohikäärme ja jotain. Ja katsotaan miltä tää niinku. Siinä on lohikäärme. Joo, ja palomukivi. Ehkä ne tiedä jo missä on. Pitää löytää toi kohta. Ja se näkyy. Se on toi I4. Niin mäkin sanoisin, että se on I4, eli tarkoittaako se sitä, että se... Jos on toi I4, lohikäärme on H3, ja sitten pitää varmaan vuori käyttää J3 ja I4 on toi. Niin jo. Niin, et missä kohtaa toi ruuksi on? Niin missä kohtaa toi ruuksi on? Jos on se ruuksin. Joo, on se I4. Se on I4. Tässä vissiin pitää vielä... Niin vittu, onko se miten tuossa vikassa rullasees noita? Ilman suuntia. No kai se on se ääne, kun toi on niinku Northwest Orifietin otettu kuva. Niin, hetkinen. Miten tää niinku, onko se nyt... No on se Nortti, koska jos sä katot tuolta, niin pohjoinen on tonne suuntaan, koska tää kartta on... Joo, pohjoinen on tuonne suuntaan, joo, mutta se on myös niinku, joo. Ei ole se pakko on Norttaa oikein tälleen. Nothing. Did you check the treasure Mitä? map clues? And what about that painting on the chest itself? Okei, tuolla muuten näkyy tuo palmu. Se on, kyllä, se on toi. No, voiko siis tulla etelä? Siis mä en ymmärrä, miten tuo ilmansuunta vaikuttaa tuohon, koska mun mielestä niin kun sä oot tossa kohtaa, jos tää kartta on niinku tälleen, että Nortti on tonne suuntaan. Vai niinku katsottaisiko se niinku sit tästä, niin mistä kohtaa tää katsotaan tää ilmansuunta? Mutta jos oot tässä. No just tossa, niin, jep. Ja mun mielestä pitäisi olla niinku ton Nortin oikein. Ellei se sitten on niinku olevinaan tässä keskellä, niin silloin se on sautissa. Niin, mutta ei se... Niin. No mut se viimeinen rulla mä edes tiedä. Miten tässä voi olla joku oikea tapa, miten näitä pitää lukea sitten, että missä kohtaa se on, että mikä ilmansuunta, mutta mä en muista. Siis mä sanoisin kans, että se on niinku Nord. No on se niinku vittu, koska jos katsot karttaa... Mutta sen mukaan se ei oo. Mutta ainoa logiikka, mikä mä keksin, niin sit jos katsottais tästä keskeltä, niin se on sautti. Mut tässä kuvassa... Ja siellä kyllä ei kun vittu, ne on niin lähellä. Onko siellä jotain muita niitä? Itses vedä hetkonen. Niin vaan, hätäiltiinkö? Niin, se näkyy
Siis mitä siinä vikas riilissä? Onko siinä jotain muita vaihtoehtoja? Mennään Joo, vaan pelkästään noin vaan perusilmansuunnan. Okei. Elikkä... Mennään, katsotaan nyt, että meillä onkaan. Mut siis tässä nyt ihan selvästi, tuossa on toi. No niin, mutta näissä jossain kuvissa on lokkeja. Niin. Jep, ja siinä ei näy lokkeja kyllä. Jep, tässä kuvassa on kuitenkin ne lokit. Voiko se olla niinku kauempaa? Eikö niin, ei se voi kyllä olla. Jos tää niinku... Niin, voiko tässä nyt olla silleen, että sä voit katsoa sitä myös täältä toisesta suunnasta, niinku, tiedätkö, niinku, kun me nyt katsotaan niinku, täältä niinku alhaalta ylös, niin voisiko se katsoa niinku alhaalta? Siis, kato kuinka lähellä se kivi, onko se kivi ja lohikäärmäs vai mikä vittu Loch Nessi on, niin kuinka lähellä ne on? Jep, toinen lähempää ja toinen kauempaa. Elikkä se ei voi edes olla toi. Elikkä... Nohan on samassa kohtaa aina, niin, tai että se olisi niinku yhden ruudun. Ei välttämättä, koska voisi olla itästä tai läntistä kans. Eipä sitä meidän vaan sitä, että... Niin, tuo näkyy nuo logit. Onko se sitten vaan E3 ja Norttia, koska siinä näkyy ne logit. Mutta sitten toi on... Ei ole palmoa. Palmo on sitten niinku, vähän niinku tuolla niinku sivussa. Mutta onko tässä silleen, että sä voit katsoa ihan mistä suunnasta vaan tätä karttaa? Ja sillä se just tulee tuo ilmansuunta, että missä se on. Niin. Onko se niinku katsoa, onko tää niinku... Periaatteessa, mutta siinä ei mitään järkeä, että pitäisi katsoa karttaa niinku oikeinpäin, ja siinä ei niinku mitään järkeä. Mitä no logit hämää, koska tässä ei niitä oo, mutta tänne on kuitenkin piirretty. Mä tiedän nyt mikä se on. Se on H6. Kato niitä vitun. Ja sit se on niin joku läntistä. H6. Ja läntejä. Mut niin, kun tuossa ei tiedä yhtään mikä se on niinku. Kun menet siihen H6-ruutuun ja sit katsot sinne länteen, niin siinä osuu kaikki kohilleen kans. Siellä näkyy ne lokit ja palmu ja kivi ja kivi on kauempaa kuin toi vitun monsteri. Niin jos sä menisit tohon ja katsoisit tonne. Niin. Mut sit palmo ei kyllä oikeassa kohdassa, jos sä kääntyisit tonne katsomaan. No meikö nyt kattoo se, musta tuntuu, että se on ihan oikein. Koska se on niin vitun kaukana, lokit voi olla lähempänä. Joo, mutta sitten palmo pitäisi olla niinku noitten välissä. Niin se on. Ei. Niin se on. Ei se Onhan, me nyt kattoo. Meet H6-ruutuun ja katot länteen päin. Siitä, niin kun sä oot siinä saarella, eka katot pohjoiseen päin. Ja sit käyt länteen. Joo, mä katon länteen. Niin, sä tarkoitat, eli toi F7 lohikäärme kuuluisi tähän sun mielestä? Joo. Ja sit sulla kuuluisi toi... Ai niin tuolla on noi lokit. Joo, mä en huomannut niitä. Juu, niin onkin. Joo, totta. Se on, eli se on O6. Joo, nyt mä tajusin. Joo, mä en huomannut, että lokkeet on tuolla. On se jo välissä, joo. Toi se on muuten. Se on länteen. Jota myös tarkoittaa, että se pitää katsoa toiseen suuntaan vaan tota karttaa. Niin. Jep. That's done it. That's done it. What was in the box? What's in the box? More wooden models. These are a little different to the one on the desk. Jahas. No, näkee maalauksena. Siinä on punaista. Nyt tässä punaisessa maalissa on se logo, mikä oli niissä sen väreissä. Jep. A modern resembling a child with green hair. Modern resembling a woman with green hair. A pot of red paint and brush is laying nearby. The brush has some dried red paint on it. Ai jaa vai? Tuossa on niinku molempia talojen noin pääjähot, jotka on vissiin hengissä tai tuolla talossa asumassa. Toi perkelee, mitkä vittu nää nimet on. Toi pitkäkaulinen muikkeli Niin, ja pitkäkaulinen muikkeli.
Onko se astronomi vai onko se tää? Se näyttää tältä titeltäänkin. Mä sanoisin, että ei oo. He's an imp. What does he do? Well, if you tell too many lies, he appears at the end of your bed in the middle of the night. Oh. It's a barometer, but it's broken. I've never seen a barometer that Voihan se olla kyllä tääkin, että siinä on näette mitä vitu villoveet vai mitä vittua svalloveet nää oli. Se on pointerit ja sitten ne oli mikä FL-alkoiset, mikä helvetti. It's also a lamp, for some reason. That's a massive conch shell. Do you think there's a little crab living inside? I hope so. It's a magic lamp. Can we summon the genie? If we get really stuck, sure. Näin. Shelf junk. The entire room is made of wood. Oh, it's not just made of wood. I think it's the actual hull of a ship. Eli kukas vittu tää The äijä entire nyt room sitten is on? made of wood. Katsotaan, It's mä not just katsotaan. made, I think it's the actual hull of a ship. The entire room is made of wood. Oh, it's the actual. Katsotaan, juu. Sir? Can you hear me? I'm Private Detective Grimoire. I have some questions for you. Grimoire. Good mysterious name. I'd rather like it. Felix Fellow at your beck and Oh, call. tää on se And mies. this is my colleague, Sally. Yeah, that's a perfectly good name as well. Thanks. If you would, Mr. Fellow, we really need to ask you about the murder. Well, I must say I'm rather jealous of you two. Oh yeah? Why's that? Out here solving mysteries, exploring new places, uncovering secret rooms, hidden treasures. That's what life is all about. Secret rooms? Generally speaking, you know, that sort of thing. Ottaa vähän kovemmalle noin. Saaks mä tässä vaiheessa niinku... Tässä on puheita vähän hiljaa. Voise. Niin se on se musiikin kovemmalla kuin voise. No, mä vaan säädin noin silleen vähän Joo. fidi tossa. Trifidi. So, Felix, what exactly do you do? Is it not obvious? I'm an explorer. Explorer / treasure hunter. Yes, well, best in the world. We're talking like cursed statues, spike pits. It's a little more sophisticated than that. But I've certainly seen my share of danger, if that's what you're asking. And, if I may ask, when did you retire? You listen here. I may be between ventures right now, but it's simply not in my nature to stay in one place for too long. I go wherever the winds of destiny take me. Don't you live here with your wife and daughter? Yes, well, the fellow family has certain loyalties, and with Flora the way she is... Nothing wrong with raising a family, Mr. Fellow. Don't misunderstand me. Fiona and Flora are my entire world. They are the greatest treasure of all. Uh-huh. Tässä huoneessa on varmaan tämän pelin paremman musiikin The tullut murder täällä. of Frey Joo, Fellow. ihan hyvät musat joo. The reason we're here? Ah, right. Nasty business. Very unfortunate. I regret that I can't be of any help. But I wish you all the best in your investigation. Hear that, Grimoire? We're done here. Let's go. It's a simple question, Felix. I'm sure you're up to it. Well, there's not much to tell. Mostly, I was in my room by myself, working on Flora's, on a project. Your room is quite close to Flora's tower. You didn't hear anything unusual? What qualifies as unusual? What have you got? Tässäkin nyt haisee ihan vitullinen A paska. feeling lingered in the air. Malevolent, perhaps. Uncertain, as life itself. Abridged version, please. Right. Fine. I heard someone heading down the stairs, just outside my room. The footsteps were calm, orderly.
so I thought nothing of it. Shortly afterward, I heard a second set of footsteps going the same way. This time I could tell just from the sound that something was wrong. So I looked out into the hallway. I got a glimpse of Poppy disappearing down the staircase to the floor below. Didn't know what to make of it, to be honest. I thought perhaps she'd had a disagreement with Fitz, as I know those two are close. So I looked into his room, just in case, but it was empty, as was the garden beyond his window. Back in the hallway, I bumped into a very concerned-looking Penelope. She was heading up Fellow Tower to find Professor Pointer, so I escorted her. We went into Flora's room. Poor Freya was laying on the floor. Fiona, Poppy, Fitz, and Pointer were there already. Flora too, of course. Tää järjestys ainakin oikein tätä sanoo. Mutta jos Poppu lähti vittuun sieltä, ja Poppu oli siellä huoneessa. Niin se kävi siellä kerran. Sitä ei ole ollut näissä aikaisemmin. Ja sitten se sanoi... En muista edes. Joku muutos meni. Joku äsken jonosta. I think they get on well because they're so different. Different, like how? Poppy is, she's quite introspective, good with feelings. Fiona, not so much. Still, Poppy always seems to be sulking about something. The heavy, heavy price of emotional intelligence. Fitz? Tervo informoi, että tää peli näyttää hirveältä. Kyllä mun mielestä näyttää ihan kivalta. Mä oon tottunut jotain. Mä olin alussa vähän silleen... Mä olin vähän skeptinen. Joo, mä itse asiassa tykkään tästä. My daughter doesn't like him at all. And I trust Fiona's judgment entirely. She's a very vigilant young woman. Mä olin silleen alkuun vähän, että mä oon itse asiassa tykännyt tästä enemmän, mitä tätä enemmän tätä pelannut. Joo, tää on vähän niinku slow grow. Niin joo, on ollut kyllä verrattuna ihan edelliseen. Genius. You've met her? We did. She's going by Fifi these days. So I've heard. I asked her some weeks ago, what's wrong with your real name? She told me, get this, she wanted a name with an even number of syllables. She makes up the strangest things when she's under pressure. What makes you think she made that up? I happen to know the real reason she prefers Fifi over Fiona. Oh yeah? It's what Freya called her. Kyllä vaan. Penelope seems to have really settled into a groove. She struggled a bit when she was younger, always a little estranged. How come? Well, she was mostly raised by her uncle, and he really only makes time for his own daughter. Now, of course, she's bringing the two families together through her marriage. It's a nice gesture, heartfelt, but futile. Uncommonly skilled as an artist, but Freya was so much more than her talent. She helped me get started with my own painting, you know. It taught me what she knew about wood carving, too. Tremendous patience. She was ever so good with dear Flora. Freya and Flora were close? Oh, yes, especially recently. How are you related to Freya? Somewhat distantly, as it happens. My father, Lord Fellow, was her grandfather. Technically, that makes her a fellow. Let's just say there was some discussion over whether she ought to carry the name at all. There's a family tree in the Grand Hall. You should take a look at it. What about her inheritance? Freya's parents died when she was around 3 years old. She came to live here shortly afterwards. Nobody left her a thing? I'm afraid not. She had no formal claim over anything at Tangled Tower. You're the one currently basking in his presence. You tell me. Let's move on. Percival Pointer. Good old... So, what do you reckon? Is he the murderer?
I don't know, maybe. We still need... That is not information we're willing to share at this time. I'm just saying, keep an eye on him. Holds on to a lot of bitterness, does old Pointer. Just because he's always struggled to support his family. Slightly pathetic, really. And how long have you known him? Over 35 years. Childhood friends? Rivals? Don't know if I'd do him the honor of considering him my rival. Jaa. Quite the character, eh? A fellow member of the Order of the Crimson Cloak. Is that a real thing? No, I just meant because we both wear, you know, red capes Jaa. of a sort. Has she questioned you yet? If you call that questioning, she seemed bored by everything I had to say. I heard on the grapevine, supposedly Hawkshaw is searching for some rare item. Something called the Golden Beetle. Inni. Honestly, it's probably a bunch of sensationalist. Okei, nyt se setti sitä Golden Beetle tohon Hacksaw toi. There is no treasure Okei. in the Golden Niin olisiko... How do you know? because Niin, I mitä heard vittu. of it. Ja mulla meni vähän oikein ohi, mitä toi Pointer sanoi tossa. Mut. Ja ei se sano vaan, että se on tuntenut sen 35 vuotta ja sen mielestä teki epäilyttävää. Joo. Dearest, Jännä, että tuohon Hacksawhin a tuli toi Golden remarkable Beetle. woman. Oh, yes. Been married over 20 years now. You two still get on? Of course. What a question. She hasn't gone quiet on you. It's true she has an independent streak. She's had it her whole life. She's the youngest of three. Always something of a lone wolf, you know? Just the way she is. Lone wolf is putting it lightly. She doesn't seem to want to talk to anyone. She just likes time to herself, away from the company of other humans. Other humans? Well, yes, other people, you know. Okei. Vittu toikin kiertää jotenkin niin vitusti. Joo, tossa Mitä on. helvettiä, et... That's all the statements. Let's go over them all. Pitäisi aloittaa later tähän näin. Pistää later vielä tohon noin. Katso toi Päästämme sen vintille. Päästään varmaan. Okei. It's a statue of a wolf. Standing up straight, like a man. You know there's a name for that. I know. It's not quite as dusty as everything else up here. Also, it's not a statue. It's stuffed. What's in that little box? I bet it's bones. A skull, at least. You know, maybe I won't open it. Aha. Saattaa avata. Just dusty junk. Just dusty junk. It's a jar. The head screws off. Huh. What is that? Not sure. Some kind of reel? Looks like it might attach to something. Brush reel with screw on top. Coiled around the reel. Then fine red rope. Ja tää on niinku siellä yläkerrassa. Ei toi voi niinku ruuata johonkin kiinni. Ja siinä menee köysi poikki, että... Okei. Nothing catching my interest. I'm sorry, is this spooky attic boring you? Kinda. No miten tuo valo tulee tolleen tosta? Mikä Mikä systeemi toi on? Jep. Someone painted out the window. Do you think it was done recently? No idea. Either way, it's pretty suspicious. Maalattu toi ikkuna niinku umpeen. Where's that light coming from? No, it's just daylight, I think. There's a decent gap between those floorboards. Okei. Siellä on punainen pensseli. Ai sit näkee tonne Näkee sen murhapaikan, ruumiin. joo. Joo. Is that what I think it is? Is that what I think it is?
Okei. Eikä joku nähnyt tämän murhan. No ehkä. Niin ehkä. Mut siis, jos tällä ei infoa annetaan, niin vois kuvitella. Niin vois joku kuvitella, tämän että tästä näkee ainakin tonne alakertaan. Jep. Siinä on se silmä siinä katossa, mistä me... Tän alapuolella on se silmä maalattu. Where's that light coming from? Kyllä. Just daylight. There's a decent gap between those Onks photos. tää niinku sama kuva? Joo. Tää tässä on vähän outo. Mä klikkasin Niin. pienempää reikää, niin tää näyttää tätä samaa. Tää on ehkä mun mielestä isoin miinus tässä, että ne on aika niinku suurpiirteisiä nää, mitä painaa. Joo. Nothing catching my interest. I'm sorry, is this spooky attic boring? Kinda. Just dusty junk. Onko tää nyt jotain, mitä ei ole vielä klikattu? Jotakin painattu. Just dusty junk. Nothing catching my interest. Sorry. Kinda. At least the moths are kept well fed. Kumpis muuten edes voitti sen matsi? Minkä matsi? No pulikaan. No, Pulikanssi voitti sen. Oho. Meripentti teki 2 maalia. Okei. Yksi juttu, mitä meillä on vielä tehty, niin me ei käyty kokeiltu kysyä tältä näitä. Niitä on se on tässä se. The attic's directly Ja above us, right? tällä pitää katsoa noita eleitä, mitä se tekee, kun se tekee jotain aina. Näyttää joko vihaselta tai Me jotain. ollaan kyselty tällä näistä henkilöistä mitään. Do you and Poppy get along? Nothing. Shocker. Grimoire, what could you possibly be writing down? Oh no, I gave up making notes ages ago. Now I'm just doodling in the margins. Do you and Fitz have anything to do with each other? Other than your initials? We Onko spoke tää to kenestäkään daughter Vivi. yhtään mitään? Niin onks tuo niinku She's some vaan kind of nosti super päätä, että se on intelligent kyllä? scientist. You must be proud of her. Kyllä. What do you know about Penny? I can't really imagine Ei those two mitään. being friends, to be honest. Toi on se lapsi toi Fifi, niin Were you Yep. close with ja se Freya? niinku... How are you two related? Did you kill Freya? Grimoire! What? I don't even think she's listening. Oh, she's listening. Vihane ilme. We met Felix, your husband. He's one of our suspects, and he seems pretty suspicious if you ask me. So, if you want to stick up for him, now's your chance. Nice try. Ei tapahtunut taas mitään. Hiukset lähti tuulen mukana, mutta ei varmaan tarkoita mitään. Weird astronomy professor guy? Can you see him from your window? Kyllä. Can he see you? Niin se nyökkäsi Niin tossa. tää. Mut nyt se ei nyökännyt mitään. We spoke to Hawkshaw. I assume Let's she guess didn't get that. anything out of you either. I bet that really ticked her off. Anything we should know? Any hobbies besides staring out the window? Ei tosta nyt ei ihan hirveästi irti saanut. Jaha. Mut on siinä joku kyllä homma. Nythän tässä on niinku muutama semmonen juttu, että meillä on niitä pusleja avaamatta, mutta mä en nyt keksi yhtään, että ollaan me saatu niihin minkäännäköistä niinku viihdettä. Joo, Aha, täällä on, Guardianissa- Guardianista tuolla on joku tollainen kysymysmerkki. Okei. Kas tuolla. Niin onko se just se, minne me olisi pitänyt mennä? Niitä halus tehdä näitä state. Tähän tää Joo, ei, me ei ehkä tätä ruveta vielä täyttää. It's Tää about ainakin minute, näyttää I vähän. think. Se voi olla, että pelin edistymisen kannalta se saattaa olla pakoon. Niin, mutta siellä Guardianissa oli niitä vitu... Juu, ja tässä on tää puzzle. I'm still not sure about this thing. Should we take another look? Katsotaas vielä. Vittu se on sitä puzzle. Okei, eli tätä ei voi solvata. Let's come back later. Mutta on ihan kiva, että se kertoo, ettei tossa niinku junti Joo. itteensä tuntee. Siellä just Guardianissa oli se vitun lappu siellä.
Ja sit oli se motikkataulu. Ai niin joo, se totta. Niin tää Fitzin taulu tässä näin. Tämä. A little chart of. Actually, I have no idea what it's about. Olisi hyvä, kun tässä nyt niinku... Tähän tää nyt meinaa. X on niinku 7, toi Pi on niinku 1. Joku merkityshän täällä on, mutta mikä tää nyt sitten on, niin... Ei harmain taulu. Kinda reminds me of a periodic table. Periodic table, eli niinku tää... Eiks oo toi alkuaineiden taulukko, eiks sitä meinaa? What do you make of it? Not a whole lot. Missäs huoneessa? Kun ne on noita vitun aakkosia on. Niin avaappa se uudelleen. Mä otin nää vittu kun ei nää Jeesuskaan muista miten helvetti nää menee. Mikä näistä on mikäkin. No puhelin siinä, jos tossa tää kuva ja menee kattoo siihen toiseen. Niin no. Pi on niinku joo. Eclipse on E. Omega on toi vitu B. Jossain saatana. Niin toi kreikkalainen kirjaimista. Niin monta näitä on? Näitä on 7. 7, joo. Joo, pitäisikö tässä ottaa kuva, jos on jotain numeroita? No jos sä viitit ottaa, kun mulla on tuot vitsioukit. Näitä ei voi muuten katsoa. Ne. Joo, ei nää tuu mukaan mihinkään. Sit se olisi sellaista... Siinä kuitenkin oli jotain 200 numeroa, että siellä vitun taulussa oli jotain. Joo, käydään kattoo sitä taulua. Otiks kuvan tosta? Joo. What do you make of it? Not a whole lot. No en oo minäkään nyt vielä tässä vaiheessa. Oliko se siellä Fifin huoneessa? Oliko se tässä huoneessa? Joo, siellä Libres. Just siellä. A chalkboard? Is this a library or a class? Tässä on 8 numeroa. Niinku kysymysmerkki, okei, eli tää lähtee niinku Tässä kaikissa peleissä on ollut helvetivät musat tässä ja Obradinissa ja sitten tossa Golden Idolissa. No. Liittyykö tää siihen? En osaa sanoa. Tässä niinku näkyy että toi Eclipse olisi niinku 2, että se on toinen. Mutta Niin, ja sit, mut nääkin nää pitäis päästä täytteen, kun tässäkään pystyy interaktaa tänne Any systeemiin. idea what this means? Not a clue. niin, nimenomaan. Any idea what this means? Not a Mut joku vitu, nää on jotenkin yhteydessä. I'm not sure. Katsotaan, niin sit meillä on se lintupusle tekemättä. Nyt musta tuntuu, että sen voi niinku heittää niinku tässä kohtaankin jo. Se on, joku näistä pusleista luultavasti pitää nyt selvittää, että me päästään tässä eteenpäin. It's a birdhouse. Are those real birds? Spot the position. Niin, näitä on muuten 7. Mut miten tää voi... Niin joo, totta. Venas.
Voiko se olla? Ei vitu. Mut miten se sit liittyy niihin? Ei se voi liittyä. Ei vitu. Miten sä voit niinku... Ei vitu. Miten se voi liittyä? Näitä on 7 kanssa. Ei se voi liittyä. Kun se liittyy noin valkoisiin. Se liittyy jotenkin noihin silmiin tai väriin tai jotain. Johonkin noihin attribuutteihin toi. Jotenkin, joo, liittyy, siis toi on selvä vihje, että noin niinku silmät ja toi nokka on, se on joku... Niin, tai väri. Tai väri. Tai kaikki ne. Onks tää vaan värit? Kato, valkoinenhan on kaikki värit. Ai niin, kai silleen väriseko. Niin, ja se on vaan menee värien mukaan. Niin, että miten sekoitettais värejä. Niin, mut valkoinen on kaikki värit. Niin, mut miten se... Niin, ei se oikein toimi. Et se voi niinku sekoittaa noita, että tosta tulisi niinku... Valkoista ykköksi. Niin. Valkoinen vaan kaikki värit. Se tuli vaan tolle out of nowhere mieleen. Sata Puzzle? ei tää niinku I'll do this later. vihjettä noille. Täällä on noita pintuja, mutta ne on niinku saman värisiä suurin osa. Mietin vaan, että onks tolle joku vihje? Oliko tää joku muu puzzle vielä, mitä me ei oltu päästy läpi? Otas näkyykö tässä huoneessa tai vihjettä noihin lintuihin? And Ei especially sama fancy värisiä, cage. niitä on And kyllä, it's home to 3 en tiedä. especially fancy birds. Tätä me ollaan katottu. No niin. Three brightly colored birds in heavy ornamented cage. Okei. Okay. Ai niin, silloin kun mä painoin vahingosta vihjejuttua, niin se sanoi, että meidän pitäisi käydä läpi sen Poppin huone. Niin, Niin. Pitäisikö sitä käydä vielä tsiikaamassa, mitä siellä on? Ehkä. We already solved it. Että niitä on solvattu ja sieltä tuli toi. Mut onko se sen jälkeen, kun me ollaan saatu tää, sitä mä en enää muista. Tää kuva me saatiin, mutta se oli silloin kun me oltiin siellä vitun astronomi vitun Tässäkin on 7. Wouldn't want it to be dark in here. Magic number 7. Kyllä. Anything in the drawers? Nothing you need to know about. There's a name for this kind. You know, these Mikäs toi on? sheet music. It's Presumably only a few notes. I'd barely. it's been framed though. Okei, hei, tätä me ollaan katsottu vielä. Sheet music has been framed and decorated with a delicate old-fashioned illustration. Okei. Mä en nuottia saa lukea, että mä en tiedä herran vittua, katsoks tästä mitään. No nyt pianosta. There's a name, you know. Okei. Various handmade posters. What do you think those symbols mean? Hopefully, nothing. Gloomy. But roomy. That is the bit of a. I thought This is a vampire who needs firm support. Pakko käydä kylkuusen. Joo. Anything in the wardrobe? Dresses mostly. I never realized there were so many shades of black. More handwritten sheet music. Gloomy. But roomy. Empty. It's open. Jos helvettiä. It's so relaxing. I might just stay. Oh, shall I go finish the investigation on my own? That'd be great. A little pond. It looks really, really deep. Onks See täällä those little löytynyt bubbles mitään on the edges jännittävää too? tuolta Guardianista? Oh, yeah.
What do you suppose they're for? Nothing. And he looks like somebody. Mut broke missä down and huoneessa never muuten oli bothered to se? fix it. Onko se siellä poppihuoneessa se hajannut vitun patsas kans? Kun niitä oli hajannut niitä vitun systeemejä. Missähän niitä nyt oli? Kun muistais. Tuolla vielä. Täällä ei ainakaan näköjään oo. Looks Phrase. pretty He's depressed. had a rough couple of days. It's I think it looks more like a whale. fine. It's a whale. Could also be a shark. Miksi tässä? I think it's a Come Vivari. again? Seeing the leaves and twigs might have been for keeping insects. Niin se piti niitä vitun. Niin, jotenkin. Mitä perskelettä? Meillä on toi lintupusle. Onks meillä vielä joku muu pusle, mitä me ei ole solvattu? Meipä nyt kattoo sitä lintupusleja. Musta tuntuu, että me voidaan tehdä se vittu. Että se on vaan niinku. Se on jotenkin niistä silmistä kiinni. Niin voi olla, Se että, näyttää voi niin. olla, että tähän ei löydy mitään edes, että tää pitää niinku keksiä itse. Kun mä eka mietin, että tää on niinku käkikello. Mut sit kun katsoo näitä silmäasentoja, niin nää kaikki näyttää jotenkin aika eriltä. Siis et mikä ei oo sama. Niin, no siis ainoa mikä siis mun ensimmäinen mikä mulle tuli mieleen silleen, että miten nämä silmät aukee, niin se järjestys. Niin se voi olla muuten sekin. Mut sitten... Ja sinne yhdistyy kaikki siihen sitten omalla tavalla jotenkin. Niin, mutta sitten kun se menisi niinku tästä sitten auki, sitten... Mutta eikö ton niinku vihreän pitäisi olla keskellä, koska toi on niinku mun mielestä se neutraaleinen homma. Ei kun se niinku oikea vihreä, ei Tämä. Juu. Ja sit tästä jotenkin vittuu. Niin sit tuolla on niin toi Hetkinen. keltainen ja sininen. Niin, kun ne katsoo eri suuntiin, niin pitäisikö ne laittaa tonne ylös? Ai niin näin. Ei kun toisinpäin. Ja ne niinku, kato, nyt jos noin menis noin pupillit tohon noin keskelle. Kun mä silloin puhuin, että nämä silmät yhdistyy. Niin, se hetkinen. Niin nyt toi niinku olisi kombinaatio. Niin periaatteessa kun nämä on kaksi mitkä katsoo eri suuntiin, sitten tää on niinku se neutraali, kun tää on kokonaan auki. Sitten tässä olisi niinku yhdistys nämä mitkä on niinku kiinni ja sitten nämä mitkä on puoliksi auki, niin olisi tässä. Niin ehkä. Se on ainoa logiikka mikä mä tästä niinku keksin. Niin. Katsotaan. Mulla on No. There must be alimmaisesti some sitten, logic että... to how the birds are arranged. No, kyllä. Something to do with those white lines. No. Niinkö? Niin kun nämä ylimmät yhdistyy tähän keskelle ja noin. Periaatteessa kun ne viivat yhdistyy niin kaikki toisiinsa, niin se tässä on niin vielä hämäävämpää. Mutta voiko toi niinku mennä vaan sitten ihan kellotaulun mukaan vaan? Mut Ei se kyllä voi, ei se voi mennä, ei se voi mennä. Ei se voi mennä. Hetkinen, voisiko tässä silmä näyttää, että missä se venas niin? Jos sä siirrät ton punaisen tonne ruskeeseen. Et siellä molemmat niinku silmät kiinni. Koska ne on molemmat, kato, noin on silmät kiinni. Ja... Olisiko tää se? Koska nyt nämä silmät niinku on niinku... Siis tää on ulkoreunalla niinku sellaiset, niinku, mitkä voi make sense. No Ehkä. periaatteessa joo, mutta sitten mä en nyt ihan Niin. vielä No en mäkään täysin ymmärrä minkä takia toi Joo, Mutta tää ulkorinki näyttäis tällä kivalta. No, I think the birds are related to each other. related, niin tuossa antaa vähän lisää niinku, että no, mutta niinku related, no niinkö, no eiköhän. Mitä vittua.
Vai onko se tosta vittu noka-asennostakin joku homma? Et olisiko toi ruskea ja valkoinen toiseen suuntaan? Mut vittu mä en tiedä, onko toi ylärivikään oikein vittu. Ei. Niin, mutta siis toi voi olla hämäystä vaan noin nokat, että ne on vaan, mutta Niin voi olla. ja kahdella noista on nokka ihan kiinni, tuolla yhdellä se on ihan vähän auki. Jep. Nimenomaan. En tiedä, saatana. On kyllä puzzle. Jos helvettiä. Vois mietin. Tollakin kun että noin kattoo eri suuntiin toi sininen ja keltainen, niin se on aivan selvä joku vihje. Mitä sillä tarkoitetaan? Mut voisiko se olla... Vai onko se niin kuin näin, että kun tää on nyt tää avonainen silmä, noi on tuolla oikein. Ehkä. Että nää olisi niinku... Mä mietin ehkä sitä valkoista, kato kun katsoo ton silmän muotoa. Niin kun ne on molemmilla on tuollainen viirusysteemi. Ja tuolla valkoisella ja väritkin täsmäiset, molemmat on tosi vaaleita värejä. Niin voisiko toi valkoinen ja toi ei lime vaan toi vaaleanvihreä olla niinku kimpas? Niin, en tiedä. Niin on se muodoltaan sama. Niin, että et viiva olisi sama kans. Heität sen nyt tässä kohtaa tuon valkoisen ja punaisen niinku toisinpäin. Niin kuin näin. Jep, et olisiko se tälleen? Niin kuin toi on viiva, noi on auki, Jep. toi on auki, tuolla on toi uudet. Et ne on niinku toi silmiä. Joo, tossa on järkeä, No, that was it. Okei, no se oli se. Onko se vaan tolla? Se oli se ratkaisu. Vähän ehkä typerä puzzle. Toi hämäsi ihan sikana. Niin jos toi niin se on se. Oh, no, mikä logiikka tuohon? Niin, no Kyllä niin. tossa niinku on logiikka. Nice work. Mitäs sieltä nyt tulee? Did the door open? What's in there? Ei saatana. A ripped piece of paper crumpled in the ball. Red flower. No, petals. I'll get here. Okei. Angrily scrawled on the now I get her. The flower petals originate from the red rose grown in the rooftop garden. Okei, eli tää on sitä ruususta, mikä on niinku tää rooftop gardenissa. Elikkä kolmiodraamahan tässä on. Kun se vei niitä ruusuja ja ne on kimpassa. Ehkä sit kuitenkin sen tän fiancen kaa. Ehkä. Katsotaan vielä tänne, kun tää on se rooftop garden. Jep. No Tossa näin. on ruusupuska. Growing on a little patch of Ja blue sitten soil. poppihuoneessa on niitä Not vitu far from a ruusuja couple siinä of vitu loose petals on one valekos. side, the whole thing looks very well cared for. The roses are bright red too. Now, aren't roses normal? Exactly. Joo, täältä on otettu se ruusu. Niin ja se on sitten niin ja se on ton lintunaisen huoneesta löytyi toi. Jep. The door into So, I guess so. Eikö te pääse sinne poppihuoneeseen, että siellä on se ruusu? Kai siellä oli se. Tossa Ja on. siinä on ruusu, Various kyllä. handmade posters. Ja tollaista muuta ei ole näkynyt täällä vissiin. Et what do you think those symbols mean? Hopefully, nothing. Sitten onks meillä mä niinku täällä se yksi puzzle, joo. mitäs vittu ne kuvat muuten näytti? Siis se, joka on kuollut, niin se oli piirsi jotain niitä sketch-systeemejä, missä oli Poppi ja Fitsi ja niitä kuvia oli enemmänkin siellä Mistä kuvista? sen taiteilijan huoneessa. Täällä. Ei, kun se kuka on kuollut. Missä Freija? Vittu Flora vai Freija. Mä mikä se oli? Vittu mulla ei enää ihan vitun sekainen vittu. Joo, mulla on sama, että mä en ikinä muista näitä nimiä. Täällä vai? Oh niin, mut ne näkyy varmaan siinä, kun menet siihen vitun sinne
evidence-systeemi niin varmaan näkyy sieltäkin. Freya's Paint Drawings. Nää. Niin siinä on Fitz ja Poppi ottanut jonkun. Ja Fifi. Niin sit on Hacksaw. Mä en tiedä miksi siellä piirrettiin sitä niinku sivuportreita ja sitten Fifi tuolla. Ja tosiaan selvästi Drawing of Poppy and Fitz was done in the rooftop garden. ja siinä näkyy toi ruusupensas, mutta se on vaan värittänyt noita. Niin näkyy joo, mutta... Ja tuossa lukee, että Drawing of Poppy and Fitz was done in the rooftop garden. Sen mä luin tosta äsken. Meillähän ei niinku... Ilmeisesti me ollaan nyt... Niin, me ollaan tyyliin tehty nyt kaikki. Vai ehkä se matikkapuzzle voi olla Joo, vittu, mikä on vielä kesken, mutta ei sitä voi ratkaista mitään. Niin mihin se voi laittaa? Sehän tässä olisi yksi ongelma. Niin. What I is think it's a family tree. Tätä itse asiassa voi olla ihan hyvä katsoa tässä kohtaa. Eli guess. Freja Felo on tuolla. Niin joku sanoi, että Felixi vissiin lähti jonnekin vittuun. Joo, siinä on, se on niinku... Misäs täällä on se... Niin ketä nää? En ole Remington, niin Flora Primrose. Miksi tää muuten loppuu tähän Fiona Fellowiin? Niin, no ne loppuu siihen. Ja Fiona on se Fifi. Niin on. Flora Remington. Niillä on eri... Oh niin, kun se on Felix tuolla. Lord Fellowi, mä en tiedä, kuka vittu se on. Ei niin. Tää on sitten varmaan jotain läppää ollut, mutta... Joo, mutta en voi ottaa avulla nyt tässä. Mitä ne alatekstit niissä muuten on? what I is think it's a family tree. Kun tuolla lukee Dusk, Evertone, Niin se on. Everstone, Niin on jotain muuta. Brackley. Niin on Niin. jotain, mitkä on tullut sukuun niinku. No ei, mutta... Ne on Stone Top, Dusk, Stone Top, tässä lukee joku salateksti tyyli. Noi niinku Selena alapuolella, Stone Top. Jep, ja Dusk. Niin, Everstone. ja follow tuolla Freyas. Ja Brackley lukee tuolla. Jep. Mut miten toi niinku on Top Dusk? En mä tiedä, Everstone. mutta kun ne on tehty kirjoitettu pienellä kuitenkin, että ne ei oo mitään tohon oikeesti kuuluvia, heti kun ne on tehnyt. Ja noin kaikki on tohon siniseen fonttiin vielä tehty. Niin joo, mut ne on... Mä näen sen niin, että ne on niinku ton sukuun tulleita niinku. No voi ehkä olla, mutta en mä tiedä, musta tuntuu, että tossa on joku systeemi. Voi siinä olla. Musta tuntuu, että me joudutaan lähteä nyt siihen statementtaan, siihen ratkaisuttaan, koska täällä nyt ei tai olla mitään. Niin ehkä. Katsotaan miten tää menee täältä sitten. That's all the statements collected. Let's run through them to see if anything doesn't add up. To see if anyone's been lying. That too. Fitz and I were up in the Moonlight Garden most of the afternoon. Then we heard this sound. Lasted about 3 seconds. We thought it was coming from Flora's tower, so we went up there. Her door was locked. Nobody was answering. So I made Fitz kick down the door. Poppy and I went in. Freya was right there, laying on her back. I left my tower and headed down towards the Grand Hall. But in the hall, I spotted Uncle Pointer heading down the stairs. I vacated the library, but before I could begin my ascent, Professor Pointer appeared. I didn't know what to do. So I ran downstairs to get Fifi. I heard someone heading down the stairs, just outside my room. Someone began banging on the door. I ignored it.
until the someone began shouting at me. Eventually, she let me in. I spotted Detective Hawkshaw coming out of the library. He emerged from the pointer staircase, crossed the hall, and begun up the fellow staircase. As I was passing through the front door, Penelope called out from behind me. I inquired about the professor, and she told me he'd gone up the fellow tower. I told her what had happened. She didn't believe me. She got angry. I thought she was playing a trick on me, so I punched her in the face. I recognized Fiona's voice as well as the voice of my own daughter. We left the room, and Poppy's father was waiting outside. He followed us upstairs. I ran up the stairs, hoping to catch up with him, but Felix appeared and blocked my path. Back in the hallway, I bumped into a very concerned-looking Penelope. She was heading up Fellow Tower to find Professor Pointer, so I escorted her. Poppy left the room for a while. When she came back, she had her father with her, and Fifi too. Felix and Penny arrived shortly after we did. A moment later, we were gazing down on the body of poor Freya. Then I took a sample of the red paint on the unfinished painting. She took me down to the library. We were in there about 15 minutes. I quickly decided that I should leave also. I took Penelope with me, and we both went back to our rooms in Pointer Tower. I wanted to go back to my room, but I realized nobody had told Detective Hawkshaw anything. An unremarkable hour passed before the gardener finally made his appearance. I think she was annoyed about being made to wait outside so long. But when I told her about Freya, she fell silent. That's disappointing. What is? All the statements line up with each other. They don't just line up. Some of them even seem to specifically confirm each other. Okei, se oli vaan tossa toi. Niin joo, tässä vaan katsottiin, että miten ne, eli näiden mukaan sen ne niinku täsmää. Joo, tähän on vissiin se loppuratkaisu, voi kuvitella, että tähän pitää olla se loppuratkaisu sitten. Että lähdetään se tuolla botskilla vittuun. Kun tästä peli aloitettiinkin, ehkä. Pitäis meidän nyt niinku sit vaan, mitäs se toimi se systeemi, minkä mä tein silloin kerran, että täältä pitäis meidän nyt vaan niinku painaa tätä floraa tästä. Jep. Niin meikä, niin se sanoi vittu. Is there anything? Ai niin tää Poppy Pointer me tehtiin. Is there anything suspicious about the Penny Pointer? Niin. Voitko mennä siihen evidenceen, mitä tää Penny on sanonut? Kun sä sait jossain ne ranskalaiset viivatkin näkyvää. Joo, ne tulee sitten, kun me tehtiin tolle yhdelle se systeemi, ne tulee sen jälkeen siihen näkyviin. Musta tuntuu, että sen jälkeen. Ei kun ne on, kato, kun ne on sit niinku varmistettu, kun me saatiin, kato, kun sit kysyttiin niitä juttuja, sitten niin, annettiin niitä evidenssejä sille ja näytettiin se toteen, että näin on käynyt. Niin sen jälkeen ne tuli, kun se niinku myönsi niin ne siis, tuli ne ranskalaiset viivat. Sellaisia niin muitakin, jos oli ne. Tossa, kato, kun ne on penas. No, se on niinku tää kohta tässä. Joo, mutta eikö näitä ollut muilla kuin sellaisia? Ei. Helvetti, ei oo, okei. Okei. Jos me niinku olla samassa huoneessa niitten kanssa, että ton voi niinku tehdä. Katsotaanpa se menee ton Fitsin kautta tonne noin. Niin ei voi. Tää on lukossa tää. Niin tän pystyy tekemään. Tää on ainoa. Katsotaan kenelle kaikille me tekee tot. Eli tosta puuttuu. Eli tää peli ei varmaan anna ennen kuin sä oot kattonut kaikki jutut. Ja anna tehdä tätä. On tolle kaivat tehdä. Eipä tollekaan.
Blup. Tällekään. I've been carving for a couple of years now. Ai niin näin. I was hopeless when I started. Ai näitä voi käyttää näin. Voi perse. Ei saatana. As you can see. Okei, no niin, no tässä Et enää tuu muistaa Do you make them kaikki yourself vittu. too? I do indeed. Freya kindly taught me the basics. Nowadays I can make just about anything I can imagine. Okei, eli näitä pitää kysellä näistä itemeistä. Ja mietikin, kun noita itemeet tuli ihan helvetistä, että miksi... Eihän ne ole periaatteessa... Okei, eli näistä pitää kysellä. No niin, tää peli ei opettanut missään vaiheessa. Of course. Tää ehkä opetti, mutta aika vittu huonosti. Stored well away from Tangled Tower. Safety first and all that. What is it? We don't know. We were really hoping you would. My friends, shed your hope and let it fall free like sandbags from a hot air balloon. That's the most depressing idiom I've ever heard. Tässä olisi varmaan... Pitäisi just näitä, mitkä on niinku sen huoneessa, niin käyttää näihin luultavasti. Ehkä. You found it. What do you think, huh? I had to rush the final touches a little bit. It turned out all right, though. What's it supposed to be? It's Flora, of course, surrounded by all her favorite people. No. I've Pitäis never been one for music. Why not ask Poppy instead? Ujuu, niin näitä pitää vaan näitä oikeille henkilöille. Menet Ornate Troveliin ja noita paskoja sille vitun vitsille. Kun silloin, Joo, pitää näistä pitää nyt käyttää vaan näitä oikeita, okei, eli... Kyllä. Tästä on Popilla kattoo aika noin, mitä sen huoneesta löytyy. Tai kun olisi pitänyt tehdä heti näin. Ei tajunnut, että näitä voi käyttää tässä. Tuolta. Tässä nyt tulee liikaa information. Niin No ehkä tulee, ehkä vähän tulee, mutta sillä nyt ei voi mitään. Yeah, Yep. it's mine. Niin. What's so special about it? I got it from my teacher. It's the first piece I ever learned. How long have you been playing? Since the day I turned 6. Family tradition. I was really excited to start learning. As soon as I got out of my first lesson, I told Freya and Fifi all about it. When I arrived at my second lesson the next day, Freya was there too. She hadn't asked permission, just showed up. For 2 whole years, the teacher taught us Näytäpä muuten tällaista vitun lapioa. Joo. She would have been even better than me if she'd stuck with it. But one day, she just stopped coming to lessons. Why? That's just it. There was no reason. That's when I realized things were different for her. Okei, se jättää. Can you play the tune for us? Sure. It's literally 8 notes. I have it memorized. Alright. Is that a gardening trowel? Yeah. I think it belongs to Fitz. Really? Huh. Never seen him use it. Okei. Aha. Kaikkea muuta, mitä tällä... Hey, näitä. that's me. Not a bad likeness. It looks like you're standing in a rose bush. Is there something wrong with that? Jos muuta, mitä sen huoneessa oli. Never seen that one before. Was it in the greenhouse? No, we found it in Penny's room. Right. Right. Ja suuttu siitä melkein. Mm. Where did you find this? It was in the attic. Oh, huh. I forgot we even had an attic. Those petals. What about them? It's nothing. They're just unusual. Niin, koska se on siitä ruusapuskassa, missä te olette perehtynyt sen Fitzin kanssa. Is that Fifi's diary? I'm
sure I've seen it in her room before. That's where we found it. Have you ever read it? Do you know what's written in there? Nope. I'm sure she wouldn't appreciate me invading her privacy. I thought you and Fifi were close friends. Yeah, we are. It's just Fifi's gotten kinda impatient with me recently. Do you know why? I'm not sure. I'm sure she'd tell you if you asked. Oh, she would. She'd give it to me straight. Probably why I've been avoiding it. Tässä on kirjoitettu muuten paljon puhuttu tätä dialogia, koska olet jättäneet kaikkia itemeitä näille kaikille henkilöille. Kyllä. Joo, no ehkä noi on nyt noin, mitä tolle voi näyttää. Mitäs tota vielä? This is mine. No niin. Really? No, well, yes, it was. I gave it to Freya about a year ago. What was on it? Nothing. It was blank. Freya said she wanted to record something. Any idea? Tää hymäili vaan siitä taustalla. Maybe someone Yep. wanted to destroy it, but got really lazy. Okei. Eikö tää musiikki It was my tippu mother's originally. So, why is it up in Flora's room? She just gets the most use out of it. Freya will borrow it too sometimes. Does this belong to you, Poppy? No, tää on vähän tyhmä, koska me tiedetään jo, että se kuuluu. Niin. But who else would own a tape like this? Literally. Mehän tiedetään jo. Tää on todella vähän tyhmästi meni, kun tuo käsikirjoitus vähän pieräsee tossa, kun se ei niinku tajua, että me ollaan tehty toi. Sitten olla fitsiä vähän kuumottelemassa näyttämässä sille juttuja. No tän kun tajunnut heti, niin taas on aika kiva juttu. This is yours, Fitz? Yeah, Do you use it? I keep all my tools in the greenhouse. That wasn't what she asked. Tässä on just se, että missä tää Ornate Troweli oli edes. A flower. Yeah, it's a flower. We found it in Penny's room. Okay. Mean anything to you? Why would it? Come on. I don't really go into Penny's room or anywhere in Pointer Tower. I just don't have a reason to. Okei. Fitz, one of these drawings is of you in the rooftop garden, I think, with Poppy. Mm-hmm. Are we done? Crumpled paper. Vai niin, jo sitä pitää näyttää sillä. Mutta näyttää sitä, että meiltä puuttuu yli yksi itemi, mitä me ollaan löydetty, ja se on tossa. Jep. Those petals, they, What? they're red. Poppy's piano music. I remember when she started learning. She's improved a lot since then. Yeah, that's generally how it works. Right. Of course. Golden Beetle. Ja tossa on This is a toi. good example of how things work. I mix that soil here in the greenhouse. It's made with water from the lake. And it makes the fruit grow all shiny and gem-stony. Sometimes. You never really know what's going to happen. And what do you do with this shiny and edible fruit? You look at it. Okay. I've seen beetles with brightly colored shells, metallic shells even. They're relatively common, especially around here. There's a difference between that and actual gold. It can't be actual gold. Gold is just inside the earth or whatever. You can't make it. That's called alchemy. It was a whole thing. Vittu kai tiedä, että jaksaa sä ihan kaikkea niinku runkata noille, että nyt niinku alkuun katsoa, niinku, että mitkä niinku periaatteessa liittyis noihin henkilöihin. Tässä on aika lailla kaikki, mikä niihin liittyy. Jos mä tuun lintunaisella seuraavaksi. Tässä on vähän juttuja. Ensinnäkin näyttää, että tää löytyy sun huoneesta. That's rather
strange now, isn't it? We found it in your room. Just lying around, was it? Nope, you'd hidden it, but we found it. We do that. Who's the her in the message? And what's the deal with the petals? It's really none of your business. No onhan. Nonni. Somebody taking an interest in extinct animals. Extinct. Oh, yes. The book is very old. Most of the birds in it are long gone. Well, what about this bird, though? The ink dip. This one was thought to be extinct for a long time. Then one was found here at Tangled Tower. So it's not extinct. You misunderstand. It was the last one. The very last. Oh. There used to be all kinds of birds here at Tangled Tower. The most fascinating breeds, all totally unique. Used to be? There are birds all over the place. Most of them are rather ordinary, I'm afraid. What happened to the non-ordinary ones? That is a very good question. Saaks tän lintuämmältä muuten sen, että kui vanhakas toi itteensä pitää? Ja muistis meihin päin vittuun, kun mun mielestä sanoi, että se on jotain paljon... Joo, voi katsoa katseen varmaan tuon dialogista voi katsoa vasta. Whose research is this? We were hoping you might know. No, can't say I... Freya, perhaps. I know she was always very fond of grubby little things like this. Noted. Yes, it's my... my flower. You don't like it? I'm no good at caring for plants. I forget to water them. Birds are much easier. They're a lot more vocal when they get thirsty. Do you at least like the look of the flower? The look? The colors? The shape of it? Between you and me, I think it's a little vulgar. Joo. Ai niitä harpstatuja varmaan kannattaa kysyä näiltä, koska sitten tästä voi tulla sen vihje. Niin, kyllä. Ehkä. Sure, I've read about this creature somewhere. Don't remember anything about him playing the harp, though. Ai niin tää opened letterkin. Hello. Who penned this juicy little number? We don't know. It's not signed. An anonymous letter? Classic clue. Oh yeah. Voikohan nää menee jotenkin vituiksi, jos kysyy liikaakin? En mä usko, että tässä on niinku mitään. Delightful. More of a gemstone than a fruit, isn't it? Inedible, too, I think. Yes. At one point I thought Fitz might be growing them to sell them. But honestly, I think he just likes the way they look. Ja kenen huoneesta potted fruittia se oli? Siellä Fitzin siellä. I must say the girls are awfully well behaved today. I think they know we're in the presence of company. They belong to you? Why do you keep them in a cage? They need a special diet, particular treatment. I let them out to fly occasionally, of course. But they're all one of a kind. I couldn't let anything happen to them. Do they have names? Of course. Let me introduce you to Tabitha, Tamara, and Tatiana. Peksikkäät nimet. I've forgotten all three of those names. Which one is which? Oh, that's simple. Tatiana is the oldest, Tabitha is the most patient, and Tamara has the best sense of rhythm. Glad we cleared that up. What about the one on your head? On my head? He's just my hat. He doesn't have a name. Who would name their hat? Kyllä toikin niinku vaan jotain no sense, että on vaan taas läppää. Pitikää toki kiinnittää tätä mikä nimi siinä on tuossa. Haven't seen this one in a while. He lives in the music room, doesn't he? Currently. Otetaan vielä tätä sille, kun se on siellä. Looks a little simple for Poppy, doesn't it? Thought she was a grade 12 or something. I didn't know there were that many grades. I'm sure they invented some new ones just for her. Oh. Ehkä mä laitan tolle muikkelille. There's something about the report of Fitz going up Pointer Tower. Okei.
Something suspicious. Let's ask him about it. Niin tässä nyt ei vissiin aukesi nyt There's tää something Jep. about those petals we found in Penny's room. Twoppi-homma. Joo, se aukesi sillä, kun me näytettiin sitä kirjettä tälle. Okei, eli tää vaan näyttää. Something suspicious. Let's ask her about it. Siis mitä helvettiä? Eikö me nyt tonne pitänyt mennä? What? Miten tää nyt? So, yeah, we found this. Oh, that's nothing. You wrote, "Now I'll get her," on a piece of paper and hid it in your room. That's not nothing. Actually, it's not the message I wanted to ask about. It's those red flower petals. The petals. They are from Red Roses. Yep. They're from red roses. And there's only one place in Tangled Tower with red roses. We need a clue. Something that shows the roses. And who they belong to. Okei. Mitäs me Niin, no, se osoitetaan? on se vitun Freyan drawings. Niin, onkaan se? Eikä näissä missään muussa oo. Ei. It's a drawing of Fitz and Poppy in the rooftop garden. See what Fitz is holding? I can't imagine what you're getting at, but it doesn't matter. I couldn't have taken anything from the rooftop garden. It's only accessible from Fitz's room or Poppy's room. How could I have taken something from a garden to which I have no access? Is it really only accessible from those 2 bedrooms? For most people, it would be. But don't forget, Penny's the resident ornithologist. My dears, what are you accusing? Ai niin, ja siellä on ne... siellä on ne... Niitten ne sulat. Niin kyllä. How and why Penny decided to access the rooftop garden? Niin. Storm was used to kill, was used to spy on, was used to bribe, was given to, was stolen from, was used to kill. Okei. Mitäs tää nyt menee? Mitä se vikas riillis on? Steal money because they were planning the murder, steal evidence from them and discraft them. It didn't work and steal money from them. Okei. How and why did Penny decide to access the roof to garden? No, varmaan Poppy and Fitz. Veikkaa, että toi eka menee Poppy and Fitz. Ei se kai mikään muu voi olla. Voidaan katsotaan, was used to kill, was stolen for. Used to bribe, eli lahjana. Ei välttämättä muuten olekaan tähän. Tähän menee varmaan tää Pointer Telescope. Tästä liity, ei se ole siinä nähnyt. Mutta tää ei liity Pennyyn sit mitenkään. Toisaalta, mutta nehän meni... Niin. One of Penny's birds, voisin se olla se eka. Was used to spy on. No, mitä se on käyttänyt niitä en mä tiedä, niiden vakoilu, niiden sulkijat löytyy. Tää niinku kuulostaa todella omituiselta. Mutta ei tääkään kuulosta vittu. Niinku toi Steal Evidence kuulostaa, ei ku... Niin se kuulostaa järjevämmältä, mut vittu. Tai tää Murder, mut... Ei kuulosta silti hyvältä kyllä. What it didn't work voi tietysti olla 1. Niin, kyllä. One of Yeah, Penny's no. birds was used to spy on Poppy and Fitz, but it didn't work. Almost. Maybe just change one thing. Okei, joku on vituilla.
Onko se käyttänyt sitten pointer-teleskooppia, kun se tuli kuitenkin... Miten se meni? Ei, kun se pointer-teleskooppi on siinä yhdessä Joo, kohdassa. mä tiedän kyllä missä se on, mutta kun ne tuli samaan aikaan, että noin tapas toisensa toi Penny ja sitten se, kun ne tuli sieltä... Mutta tää on joku ihan eri kohta tää ehkä. Niin no, kun mä en tiedä mitä nyt liittyy. Niin how and why Penny decided to access, niin okei, että miksi ja miten se päätti mennä sinne? Mitä siinä viikasarullassa nyt on? Ei. No, tuo voi olla. Niin, mutta meillä ei ole mitään evidenssejä, se olisi halunnut niitä... No, se kirje tai se vitun, että silloin niitä saatana ruusuisia. Mutta se ei jotenkin, kun mä en, ei se jotenkin... No, mutta tosiaan niinku, musta tuntuu, että vikaruutu on vaan väärin. Tuossa on niinku, but it didn't work, ei toiminut, niin mun mielestä se ei voi olla. Niin millä tavalla, how and why Penny decided to access the room? Niin, että se on toi no. Mut kun musta vähän tuntuu, että tää on hämäys tähän pointer-teleskooppiin, että joku laittaa sitä ja Niin, kyllä. Miten miten se niinku meni sinne ja miksi? Niin, no se on vaan niinku noi linnut on varmaan oikein. Siellä oli niin niitä, siellä oli linnun sulkia. Joo. Mitä vittua siinä riidissä nyt on? Ei kun siellä vittu sen pennypirdin jälkeen. One of pennypirds was used to kill a poppy. Ei. Ei. Itse asiassa stolen, mut minkä takia olisi vaan niitä ruusuisia? En tiedä, ei se oikein osu sekään. Ei osu, ei. Mikä because they were planning a murder. Niin, mutta ei mä usko, että se on se kyllä. Niinhän, onks tosta distract them? Ehkä. One of Penny's birds was used to spy on Poppy and Fitz and distract them almost. Maybe just change one thing. Pitäis päästä sen skeneen uudestaan näkemään se. Mitä siellä oli? Tuo Pointer ja Fitz ei niinku, mun mielestä ole tehnyt kahdestaan niinku oikeastaan mitään. Fifi ja Vitsi on sama juttu. Freja ja Fitsi, se ei se kai tähän liity. No kuvat on ainakin oikein, mä sanoisin. Jommikuvan noista teksteet menee päin vittuun. Eiku venappas. Mut toi Freijahan on nähnyt sen kans kyllä, että... On, mutta se on tässä Fitzin kaa. Se piirsi sen kuvan.
Niin. Niin minkä takia se, mutta kun tässä on just se, että minkä takia se päättis mennä sinne, how and why. Ja kuinka ja miten. No, siellä on niitä sulkia siellä vitun systeemissä ja... Niin se on saanut hajut, että niillä on jotain systeemiä. Niin muuten sulat liittyy nyt näihin sen penis birdseihin, eli ei ne sulat ole ollut siellä vasta ennen kuin se on mennyt sinne, se ei ole sen takia mennyt, että ne sulat on ollut siellä. Niin jo. Mä niinku epäilisin, mutta onko se että toi penis flower sitten? Ehkä. Voisikin olla sekin. mitä se sanoo tosta? Mä sanon, että se ei niinku tykkää, miltä se näyttää. Niin mistä toi löytyi? Se on se huoneessa. Niin se oli sen pelihuoneessa. Niin juu. Vittu kun on lempinimi, niin vittu ne. Kyllä tässä nyt vittua nyt. Minkä takia se halus mennä sinne Rooftop Gardensiin? Kappa nyt, jos tää nyt niinku olisi, jos tää alkas Poppy and Fitzillä. Hyvä. Poppy and Fitz was used to spy on Freya and Fitz. Samassa jutussa. Still the evidence from minkä evidence se olisi ollut varastanut? Niin, tiedä vaikka se voisi sellainen olla, mutta ei vaan tiedä. Mutta mä en ymmärrä, että minkä todisteen niin. Olisi niitä halunnut. Tää voi olla nyt näin hankalaa. Mut siis silloin se kirje, ja missä oli niin vittu ruusunlehtiä, eli se liittyy jotenkin siihen. Niin se on se penillä se kirja. Joo. Ja ne linnut. Niin. Koska Pointer Fitz ei voi olla. Pennyflower ei oikein sovi tuohon Pointer Fitz. Joo, siis tos voi ottaa toi Floras Portrait, mä en näe mikä se sopii. Niinku, Fifi and Fitz, Pointer and Fitz ja Freya and Fitz on mun mielestä niinku pois tästä. Joo. One of Penny's Birds tai Poppy ja Fitz, niin ne on ne. Mut siis tää on taas järkevää tää Pointer Telescope was used to spy Poppy and Fitz. No, voithan kokeilla. Ihan vittuun mielestä. Koska ehkä sillä voi olla access. Mutta kun vittu, onko siinä viikas riilissä? Nyt mikä tähän tulee? Mut sit se ei taas niinku käy järkeä, että meillä on annettu vihjeet niin vitun lintujen sulkii, koska tossa näkyy niin kaikki sulkii. Niin se on ihan totta, mä testaan tätä. Was used to spy on Poppy and Fitz, but it didn't work. Nope. Eli toi on toi on niinku pituilla. Ei oo toi. One of Penny's birds was used to spy on Poppy and Fitz because they were planning a murder. Almost. Maybe just... Se on jompikumpi näistä riileistä on pituillaan luultavasti.
Onko se nyt sitten tää? Still Edime. One of Penny's birds was used Ei, to mikä spy on evidence? Poppy and Fitz and steal Niin. evidence from them. We know those two have been spending time together. Evidenssit. Vittu, I'm saatana guessing ruusunlehti. paranoid. Wanted to know what they were up to. I'm just not the jealous type. I would never suspect Fitz of anything like that. Besides, Tabitha hardly ever leaves her cage. She's certainly never flown up to the rooftop garden. We need a clue to compare with Penny's birds. Something to prove one of them has been in the rooftop garden. No niin, nyt laitetaan nää. Let's take a closer look at these. Okei, näitä pitää verrata. Okei. This yellow feather was deliberately dropped by Penny's yellow bird when it visited the greenhouse. Nope. Okei, se ei oo millään tavalla sitten oikein. Tää on kyllä uusi. Joo, mä näytin niitä höyheniä siitä, että se on käynyt siellä. Jaha. Siis tää mun mielestä niinku sopis siihen, että jos this yellow feather was left behind by Penny's yellow bird when it visited the rooftop garden. Mutta This yellow feather oli was se oikein. left behind by Penny's yellow bird when it visited the rooftop garden. I can't stand it! Knowing the two of them are hidden away up there in their private little garden. I couldn't risk spying on them myself, so I asked dear Tabitha to do it for me. I knew she'd be able to bring back some evidence. Sorry, Penny. joo, tää oli vähän niinku outo, koska miten toi lintu voi vakoilla niitä ja tuoda sille jotain evidenssiä, se teki tästä vaikea ratkoa. Slipping away from me. He's so quiet with me these days. But being with Poppy seems to bring him out of his shell. I don't know what he sees in her miserable little... I apologize. This really isn't your burden to bear. Niinku nyt tossa toisella. New. So we found this. Meneekö tää nyt? Ei mahdolla. That's not enough. Actually, it's those red. Pet- They're from red too. Think so. Maybe not. It's those red. Mut se on tehty jo. Näkyykö se nyt täällä? Oh, wait. Näkyy. Täällä näin. Penny. Juu. Fitz and Poppy often spent time together. Rooftops. Penny was paranoid about the two of them. Penny sent the Roberta. No niin. Kyllä. Olisiko nyt mennä sitä Peach Seederia jututtamaan? Juu. Näytä sitä lapioa ja kaiken näköistä saatanan paskaa. Mä oon näyttänyt sille ne jo. So, Fitz, I Oh, have niin. a report that you were seen sneaking up Pointer Tower, holding a knife. That's not right. I don't go into Pointer Tower. I don't own a knife. And I don't... Niin se on käyttänyt sitä Was it vittu Fifi who told you this? saanan How did you lappia. know that? A guess. She doesn't like me very much. But yeah, she was mistaken. Maybe she wasn't wearing her eye lens thing. What do you think, Grimoire? Fifi. Koska meillä on se itemi, että se vitun linssi tuolla taskus.
Niin no joo. Fifi did see Fitz, but he was holding something else. Joo. Fifi Kyllä. did see Fitz, but he was holding something else. So, if it wasn't a knife, what was it? No niin, ja nyt sä haluat, että me näytetään Joo. Se tullaan tätä näin. What about this? Ah, that. Is it yours? It was a gift. It's sentimental. I have no reason to take it up Pointer Tower. I don't use it at all. Eikö se ole lahja siltä se pojalta? Niin, mut kyllä ne voi olla ne muijat ja kummat ihan sama. Ai niin, ne on sama, niin ne on molemmat PP:tä, joo. Was used to parry, was Ehkä used to luultaan niin Fitz. poppeilta se on sen saanut. Part of matching set. It's only thing that can destroy. Se hyvä, että se Was used to purry, sekin voi olla. ehkä. It's used by Fitz to look after. Mitäs täällä on? Täällä on tää ori. Tämä. Is the reason for Fitz to go Pointer Tower with the troll? Eikö se joku sulka ollut kans jossain? Varmaan joo, mutta mä en nyt muista mitä siinä on. Se oli siellä jossain ylhäällä kans. Koska mikään... Was just purras. Se voi myös olla tää. Bottle flower in the greenhouse, missä se on niinku käyttänyt niinku... Niin, no voisi olla ja toi niinku make sense. Is used by Fitz to look after the potted fruit in the greenhouse. Nope. Eihän se ole. Very interesting. Anything Pointer Tower that fits needs to... Ai niin, Pointer Tower, niin se on tää... Niin, mikä on siellä Pointer Towers, joo, eihän tää potted fruit ole siellä. Tämä. Se on ihan perkeleen pennyhuoneessa. Niin, jep. Mä en lukenut ylempää, niin mä en tajunnut heti. That flower. Yes. I've never seen it before. We need a clue to compare to that flower. Something that proves its connection to Fitz. Okei. Jollain tavalla miten se liittyy siihen Fitziin. Toivottavasti se nyt ei oo täällä toi viimeinen. Something to compare directly with the potted flower. Et mikä liittyy suoraan tohon kukkaan. Niin. Onko se sitten no, tää? Se vaan toi potted flower vaan. Mutta miten... Tää niinku... Tämähän ei niinku mitenkään make sense, jos mä painan tota. Joo, ei make. No taas lukee ainakin se PP, niin tää periaatteessa liittyy suoraan tohon. Koska toi on se... That's not right. That's not right, okei. No. Ei kyllä mikään muukaan. Jos ei se oo toi potted flower sit. En tiedä. Yes. We need a clue that's got some connection to this one. Niin, no niin, sitä mä meinasin just, että... Mitäs siellä oli vittu? Vittu kun ei enää muista saatana. Siellä on niitä... Tietenkin tuossa kuvassa niin on se kukka, mutta eikä ole käyttänyt sen leikkaamiseen sitä kukkaa. No, voihan se käyttää. That's not right. Ei ole. Tuo en muista mitä se huoneesta, kun se jotain sieltäkin tuli. Tuo potted fruit on... Niin penisruumi. Niin jo. Mitä niin, potted fruit. Niin, koska tää oli siellä penin huoneessa. Se on se vitun... Ai, täällä ei ruusun. No, on täällä nää
Ruusun terällä. No niin, no se on se. Se on pakko olla. Ei oo se. No mitä vittua? Ei oo siitä ne on siitä ruusupuskasta, mikä on siellä siellä Top Gardenissa, niin se ei liity siihen. Mitä vittua? Vittu kun ei näytä enää muista saatana. Onko se tää sitten? Let's take a closer look at these. Okei. Niin. Tää sininen. Tämä the pot soil. Ei oo pot and soil. Tai voi seko ollakin, mut toisen sydän. The pot and soil in Flora's room matches pot and soil found in Fitz. The pot and soil in Flora's room matches the pot and soil found in Fitz's greenhouse. Almost. Maybe just change one thing. Okei. In Flora's room, mä pistin väärän huoneen tohon. In Penny's room, vittu. Oho, huppista. Aiku näin se menee. Minkä takia mä laitoin tohon Flora's room, en todellakaan tiedä. Mulla menee nää vitut nimet sekaisin niin vitusti näin. Penny's flower was originally a gift from you, Fitz. There's no way it's a coincidence. No way what's a coincidence. The flower. It looks exactly like Penny. It took me a long Totta muuten, niin silloin ne... Joo, niin totta kun se on ne siivet käsissä, niin toihan näyttää vähän siltä juuri. Particularly interested in looking after plants. So I go into her room every now and again. And when she's not there, water the flower, change the soil. Just trying to keep it alive. Niin. Kyllä, se on yrittänyt pitää sen vaan hengissä. Okei, niin siinä on sen se on käynyt sen huoneessa pitämässä hengissä sitä kukkaa. Selvä homma. Mutta... Niin nyt me pitää taas näyttää näille näitä systeemejä. No tää on etsimässä sitä Golden Beetlea, eiks niin? Eli tälle pitää näyttää ainakin tätä. Where did you find this? Do you have any theories about where this might have been? Or who might have had it? I have several theories, but they are my theories and I'm not going to share them. Aha. Sehän on sitten kiva juttu. Ja täältä. Tää mulla on Conveniently left anonymous. It's useless until you can prove to whom it concerns. Can you do that? No. No. Joo. Täällä on hirveästi apua. You got it open. I'm impressed. I managed it myself yesterday. I thought Flora might be hiding something in there. It was empty yesterday too. It was. Okei, niin onks toi ottanut sieltä? Kyllä. Jep. Mitäs muuta tuolta kannattais kysyä? Small Lens oli täällä. This belongs to you, Hawkshaw? Correct. And, what is it? It's my handheld microscope for up-close investigation work. What do you magnify with it? Trace particles, dust, oils, clothing fibers. Have you used it here at Tangled Tower? I have. I used it to examine the greenhouse only 2 days ago. What were you looking for? That is between myself and my client. No etsinyt niitä Beatlejä. Hawkshaw ei ikinä mene. Toi vitun Fitsi sanoi, että Hawkshaw ei ikinä tullut sen tonne greenhouseen. Kyllä, mutta se on etsinyt. Kumpi puhuu paskaa. Niin, mutta kun sitä ei tiedä milloin se on ollut. Se on ollut tuolla kuitenkin 5 puolta. Ei, mutta silloin oikeasti se Fitz sanoi, että tää ei ole ikinä ollut siellä greenhousessa. Sano, okei. Eikä pelkääkö se vitu ötti äisiä? No, ei se ainakaan niistä tykännyt. Näytäs sillä. No, mutta osattu, että ei tarvitse näyttää, koska laistaan nyt, että voidaan... Nyt ettei voi
kuulustella ainakaan. Pitää luultavasti näyttää vielä jotain. Ai, Secret Diary. We're working on it. That's a no then. Okei, siitäkään se ei halua sanoa mitään. Mitäs näistä? One of 3 statues depicting the same creature. This one is wearing headphones. Perhaps they belong to someone who likes music. They're not headphones. They're earmuffs for blocking out sound. Perhaps they belong to someone who doesn't like music. Hehehe. Hetkinen, kun se sanoo 3. Meillä on 2 statueta vaan täällä. Eli meiltä puuttuu 1 statue, eiks niin? One of 3. Meillä on Horn ja Lyyt. Ja puuttuu 1 varmaan noista statueista sitten. Niin sä oot näkynyt noita instrumentteja jonkun verran. Potentially bipedal. Although none of the statues show the creature's feet. I guess we'll never know. Elikkäs. Meidän pitää varmaan semmonen vielä löytää jostain. Se on varmaan se saatana Ridley siinä vitu harp-statue. Luultavasti. Muuten voi olla. Mutta niitä on 3, niin että onko 4 vielä. Mites kaikkia vehkeitä on edes sovittanut? No siis toi soittaa luuttua ja toi soittaa torvea toi toinen, mutta... Pitäisikö meidän käydä etsimässä se 1 statue täältä jostain vielä? No se eka tää alkupaikka, ettei täällä näe mitään. Täällä ei oo. No täällä. Should we take another look? Niin. Ai niin, mutta se sanoo 3 statues. Lasketaanko tää siihen 3, kun tää soittaa tätä harppia? Nyt kyllä mä luusin. Jep. Eli meillä periaatteessa on sit ne kaikki. Vaan tiedetään ne kaikki. Käydään vielä kattoo tuolta, ettei tuolle jäänyt mitään. Tässä on vaan sammakko laskee ja sitten joku tollaan vittu. Perkele. Jos näyttelet tälle näitä tavaroita. Mitäs sulla oli täällä? Mitä on tämän tyttären kiveä? Ei, mutta ei oo tän tyttären. Ei ollutkaan. Eiku niin se olisi toinen. Se oli se Fifi vai mikä vitu. Ei olikin, joo. Fifi. Mitäs tän huoneesta oli löytynyt? What's this? Is it a clue? We don't actually know, but Grimoire picked it up, so now he has to pretend it is. That's how it works. No tosi ehkä voinut näyttää sille etsivälle. Freya was well acquainted with the abstract, I'll say that much. What does it look like to you? To me, it's a big, red thing. What a fascinating interpretation. He's right, though. It is a big red thing. No se on totta se. Mitäs täältä löytyi täältä se huonosti? Siis oikein mikään. So, we found some research. What's up with this golden beetle? Is this something you're studying? I can't help you, I'm afraid. I think it must be something left behind by a previous inhabitant of Tangled Tower. I'm not the first scientist to ever walk these halls, you know. Well, it wasn't in the halls. It was in your astronomy tower. Okei, se oli täällä. Tää oli sit varmaan myös. That's a very old book, isn't it? Looks like someone could have taken better care of it. I like the look of a well-read book. Better than one that's never been opened. Ah, well put. Curious creature, isn't it? Some sort of amphibious bipedal fishman. Playing a trumpet. Playing a trumpet, yes.
Niitäkään mitään. I've seen those earmuffs before. They're the ones Fitz always wears when he's out Okay. the front gardening. Always wears? Whenever I've seen him, yes. Okei, on Fitsi earmuffit, mitkä sillä on päässä. Okei. Where on earth did you find that? It was in a bush outside. I think someone threw it away. How peculiar. Eikö siellä musiikkihuoneessa ollut yksi kanssa? Sellainen hajonnut perseen reikä. Jos kattoo. There's something Ja about sit siellä. astronomy habits. Something suspicious. Let's ask him about it. Yes. Let's investigate. So, Professor, what interests you about astronomy exactly? It's not a matter of being interested. Once you expand your mind to the wider universe, it cannot be unexpanded. Mm-hmm. And how long have you been an astronomer? I really don't like to give exact values unless I'm sure Nyt I on can sanonut, quantify että joku them. 2 kirjaa, tuo oli 12 tai Why do jotain. you ask me these things? I have a theory about you. Jota ei Professor. olikin käytetty. Oh, go on. You are trying to get planet named after yourself. You discovered meteor in heading. Se on muuten tämä. Joo, kyllä. Kyllä kirjahylly oli koskematon, missä on sitä astronomiaa, ja sitten toi kattelee tollaista vitun tornia. You're not really interested in astronomy at all. What could you possibly mean by that? I think you're interested in a slightly different field of research. Alright. Tää löytyi niistä perkeleen Beatleista hommaa. Löytyy, se voi olla ne Beatlet, mutta myös toi... Ja sitten niitä lintuja otettiin kans. Ne oli Juu, ja mutta sitten myös se, että se kattoo tonne, missä on toi Painted Portrait. Missä se kattoo tätä, että se voi olla myös toi. Nää Golden Beatlet löytyy tuolta. Se on kompikumpi näistä luultavasti. Mä sanoisin Painted Portrait, koska se... Se kattoo sinne. Joo. That's not it. Okei, no se ei oo se. Nyt se on tää. I don't have time for tiny, insignificant insects. My studies focus only on the inconceivably large and the unimaginably far away. Right. That's why you like using your telescope Joku so much. eskovaltoja. Yes, naturally. My little portal into another world. Yeah, about that. No niin. No nyt tästä tulee tää crime scene varmaan liittyy tähän. Tämä on varmaan toi. Was actually looking at crime scene. And now top of the skies on tuo. Kato. No. Oli se oikein. Aika helppo. And not up at the sky. First you accuse me of being a lowly entomologist. Now you're accusing me of, what, spying? Are you spying? Why would I need to spy on Flora? Why? Because you lost your golden beetle specimen, and it's made you paranoid. You think somebody stole it from you. Might not have been Flora you were spying on. Might have been Freya. It's a very precious specimen. Incredibly rare. Valuable in ways you could never understand. Freya was always sneaking around. Both towers and in the gardens too. She was definitely up to something. So, this next question is important. You were looking to Flora's room around the time of the murder. Did you witness the crime, Professor? No, I didn't. When I looked into the room, Flora was already lying. Miten tää mukaan tajus tulla täältä huoneestaan sinne? Flora? You mean Freya? No, Flora. She was lying by the window. I couldn't see Freya at all. It was fairly dark. The telescope isn't at a very good angle. That's why I decided to head over there myself. I needed to know what was going on. This changes your statement, doesn't it?
No, everything I told you in my statement was true. Apart from the reason you left your tower in the first place. Niin, mä just sanoin. Mihin kulmaa tosta näkee nyt? Every astronomy tower needs I want to try. Niin se ei näe tonne periaatteessa ton taakse, kun se sanoi, että se ei nähnyt Freijaa ollenkaan, niin se on tietysti voinut olla ton takana. Jep. Mutta se jalat varmaan näkyy, että se oli niinku nähnyt, että Flora niinku makas maassa. Tai makas tossa. Okay. Niin. Isn't this supposed to be I can't move. I think this is just how it's set up. Käypäs nyt kuulustelemassa tälle meillä on tälle niin aika paljon näytettävää tällä. Ja vitun Niin. kirja. Biffin. My book. And what's in it? Pages. Selvä. Okei. I believe Freya was attempting to communicate something through this painting. Any idea what it was? I am not the person to ask. All I see is a blood-red mountain with angry storm clouds brewing above it. As such, I cannot ascertain any meaning from it whatsoever. Okay. Olisiko se tietää näistä? This is interesting. Where did you find it? In the astronomy tower. And yet, it does not concern the field of astronomy. In fact, you could even say that entomology is the exact opposite of astronomy. Yeah, you could. I would not say that, however. Oh, you wouldn't? No, it would be quite naive. To study science in any field is to study the connections between all matter in the universe, living or inanimate. Se on nättiä helmää. Näin on. This photograph is my favorite photograph. So, why'd you rip it in half? That was not me. Besides, it was not a half that was ripped off. It was only a third. A wooden carving of my father, made by my father. Although, now that I look at it, I do not understand how he was able to paint the red parts without any red paint. No niin. Kyllä. Mitä? Niin se sanoi, että se ei ymmärrä, että miten se on pystynyt maalaamaan nuo punaiset osat ilman punaista maalia. It is a model of Freya, made by my father. A model of Flora, you mean? And a man with a beard. And a little red and white creature. Why would my father make a model of Freya? Hyvä kysymys. Is this yours, Fifi? I do not recognize it. And besides, Juu, I niissä don't maalipurkeissa on kyllä thing. ytyä. Perhaps it could be used to hang wet laundry? Was that a joke? Yes. There is a drawing of me, a drawing of Detective Hawkshaw, and a drawing of Poppy and Fitz. Fifi, did you test the red paint in this pot? Yes, I did. I discovered it too was blood, not paint. A whole pot full of blood? Not a whole pot. It is only partially full. Yeah, but still. Doesn't that freak you out? No. In fact, it may be considered rather reassuring. Joo, eli tossa oli verta toiksi. Niin se oli se. No niin, no nyt tästä tuli taas tänään painting supplies. Yes. Okei, eli tää avasi avasi, että no mä voin tähän käy kusella. Mut tulee Lord of the Rings mieleen näistä muusista.
Dodi. Niin, mennään tuolta. About this paint we found in your room. Nothing suspicious about it. I used it to paint, obviously. Totally normal thing to do. We never said it was suspicious. Come on then, out with it. What exactly are you accusing me of? It is your paint pot. It's not your paint pot. Did you take it from somewhere else? What on earth? It's definitely mine. I even have proof. Look, the lid matches the ones on all my other paint pots. Kyllä. End of discussion. Oh. That's not the end of the discussion. We need a clue to compare with Felix's red paint. Something to prove who it actually Vittu, kun belongs eihän muista, vittu se on eka kuva, vittu mitä katsottiin, vittu. Niin, mutta siis mä patsataan niitä näin Frejan painttiinkin. Let's look at this. Joo, toi logo on tossa. Niin, koska näissä on sama niin, labeli kuin tuossa. Joo. Niin on, se on varmaan ihan sama mihin näistä verrataan. Ehkä siihen, tai en mä tiedä. Mennään katsotaan mitä tässä on. Jos me laitetaan tosta. Ne on vaihtu kuitenkin. Sitten se on tää, että Freya's Red Paint Pot was aina broken by. Eli se ei voi. Tai stolen. Stolen replace with Niin Felix Red Paint. Siis en tiedä. Ei kun vaan menisikö, ei kun venas nyt. Toinen on varmaan korkki noista kyllä, koska se puhuisi korkista. Vai saako sit korkki edes näkyviin tässä? Ei. Ei. Felix Red Paint, but the lids were swapped to Joo, okei. Freya's red paint pot was stolen and replaced with Felix's red paint pot, but the lids were swapped to hide it. That red paint is from Freya's supplies, not yours. Swapping the lids doesn't hide what you did. Why are you bothering me about paint anyway? And none of this is connected to your murder. Kyllä, koska se toissa on verta, saatana. Red paint contained blood. Niin, mut ei toi contained no. Jos siinä jos se on sulla. Just filla. Voiko se mennä? Ei kun venas nyt. Red paint color. Koska... This red paint contained no red paint. Onks täällä se? After Freya. Jep. After Freya used it to paint floor. Eiks tää just se? Niin, This red paint pot contained no red paint. No, jos se on totta, mutta This red se ei paint mene näin kyllä. contained no red paint after Freya used it to paint Flora. Nope. Jep, koska tässä pitää niinku... Koska was there anything strange, this Se muuten voi olla was somehow filled with blood. Joo. Näin se menee. Se kuulostaa paremmalta. Juu. This red paint pot was somehow filled with blood after Freya used it to paint Flora. Almost. Maybe just... This red paint pot was somehow filled with blood and emptied out onto the floor. Almost. Maybe just change...
Voiko se olla vaan pelkästään toi Frejan pale? Niin. Ei voi, koska silloin on erillinen. Voi. Niin was used to fill up. Tuo kuulostaa oudolta lausessa, was used to This fill up. red paint pot was filled up blood. Niin, no, vähän, mut vähän oudon kuulon. This red paint pot was used to fill up blood and emptied out onto the floor. That's Ai niin, eikä se empty. This red paint pot almost. Ei oo oikein. No, niin. Niin contained no red paintkin sen käy. Niin, tää sopii kans. This red paint pot contained no blood before Freya used it. Niin, että oli... Niin, mutta eikö tässä... Mutta eikö tässä ollut sitä verta? Niin, ehkä. Me ollaan spekuloitu, mä ei tiedä. Ei, kyllä se tiedetään, että siinä oli verta. Koska sanoiko se jo? Joo, koska se Fifi testasi sitä ja sanoi, että siinä on verta, eli se ei voi olla toi. Mut voihan se olla silti... Jep. This red niin toi on toi. Niin joku on sväpännyt ton. Toi vissi oli se, missä oikeet maali. Niin onks tää se, missä on oikeet maali, koska se on aika tärkeää tietää, että se... Ehkä. Vittu kun tässä pääset kattoo. Tää on vittu nyt jotain kokeile. Joo. Koska sittenhän toi sopii aika hyvin toi container, no. This red paint pot almost. Ja noin. Ei ku vittu silloin niitä vitun käärmeen vitun paskoja. Niin, joo, itse asiassa tuo kuvahan näkyy tossa justiinsa, tossa ylhäällä. Niin, ja se on... Toi on... Joo. Ai niin, after Freya use, niin sen jälkeen. Niin. Ei. No mä käytiin mut voihan se sen verran. Ei kun tässä on before ja after. Se oli vaan väärinpäin. No, mä luin kukaan sen saman. Jep, sama juttu. Ehkä se olisi mennyt ykkösellä oikein ehkä. Right. Fine. Here's the story. I was busy working on a project when I suddenly realized I had run out of red paint. There was a certain amount of time pressure, so I politely asked Freya if I could borrow hers. Just for a little while, you know. Perfectly reasonable request. But she said no. I tried to explain why I needed it, but she didn't seem to care. So, well, I took Freya's red paint pot and swapped it with my own empty one. You went into her room? Not my proudest moment, but it's just paint. I didn't touch anything else. And the paint pot you left behind was definitely empty? Quite. I have absolutely no idea how it got blood in it, if that's what you're asking. Why were you in such a hurry to get a hold of red paint anyway? Mutta hän oli alussa jotenkin... I needed red to paint the final details. Could you not have just used a different color? Out of the question. It had to be red and white. If you managed to finish it, why haven't you given it to Flora yet? Well, I decided against it in the end. After what happened, seemed a bit insensitive. Okei. Tää semmonen. Tiedätkö meiltä vielä puuttuu toi tältä ja sitten tolta... Joo. Eiks me tän olla? Ei oo. Ei oo. Eikö tää läppää heitetty?
Koska tänkkaa jotain läppää heitä. Joo, me ollaan näytetty näitä asioita, mutta en näytetty kaikki oikein. What Esimerkiksi is tätä. that? I'm not sure. It looks like it attaches to something else. Why don't you go back and double check the area you found it? Maybe you'll find the rest of the something else. I'm not so sure about that. Niin. Tältä pitää kysyä nyt jotain, Joo, niin. että me saatais toi. Makes quite an Kyllä. impression, doesn't it? Although I can't imagine why she painted Flora wielding a knife. You didn't see a knife anywhere in Flora's room, did you? I did not. I conclude whatever stabbed Freya must have been brought into the room from outside. Unless, of course, it was the painting itself. Surely you don't believe in that kind of thing. A detective's job is to examine every avenue of thinking. A book from the library. One of hundreds, no doubt. What makes this one special? It's about birds. Yes, I see that. I admit, it's powerful. Freya was a talented young woman. Someone even liked it enough to take a photo of it. Now, we don't know why they took the photograph, do we? Perhaps they just wanted it for reference. You truly consider this a case file? What's wrong with it? No organization, no system. That's my style. I like seeing everything laid out at once. Yeah, it helps me think. How quaint. Ei oo vieläkään. Siltä vielä pitää kysyä. A somewhat cumbersome device, and an altogether inefficient way to listen to music. What kind of music do you like, Hawkshaw? I like anything. What a cop-out. Paints? Yep. Paints. Mm-hmm. This is a potential murder weapon, is it not? I don't know. I don't think the murderer would leave the murder weapon just lying around. I think you'd be surprised as to what people leave lying around. The people here are surprisingly materialistic, considering how sheltered they are. Materialistic? Growing this fruit simply because it produces a gemstone-like material. For what possible purpose, other than financial gain? You're speculating. What would you do, Grimoire, if you could grow valuable stones straight from the earth? A diary. Have you read it? Not yet. It's locked. And you haven't attempted to force it open? That would be cheating. When did Freya draw the picture of you, Hawkshaw? I didn't model for her, if that's what you're asking. She must have done it without my permission. Could just be from memory. It's not quite as detailed as the others anyway. Do you also have a pile of leaves as a clue? Oh, not yet. Did you see some suspicious leaves? Tässä voi olla semmonen juttu, että toi viimeinen vihje, mikä tuolta luultavasti puuttuu, niin nyt on se, mikä avaisi tän. Mahdollisesti. Perkele. No vittu, kysytään nyt kaikki. Could be important. I'd tell him not to quit his day job, but he hasn't got one, has he? These figurines remind me of a case I once solved involving a possessed doll. Turned out to be a bit of a smokescreen, as these things often do. Your life sounds fun. Grimoire, why don't we ever have fun adventures like that? Are we not having a fun adventure right at this very moment? 3 birds, 1 cage. What makes them worth keeping cooped up, I wonder? Would they not be happier flying free? But then they might fly away from Tangled Tower entirely. I wonder if they would.
Is that a clue? Dunno. It was important enough to be framed, though. I framed my law degree, doesn't make it a clue. Same. Yeah? Tangled Tower. No idea why they insist on calling it that. It's not even a tower. It's little more than a pair of turrets stuck on either side of a mansion. Have you searched the whole place? I believe so. Why? He wants to know if you found any secret rooms. Huh. I'm afraid the residents of Tangled Tower are far too ordinary for anything like that. I was disappointed too. Where'd you dig that up? It wasn't buried. It was underwater. Someone trying to conceal evidence, perhaps? I believe that was in Flora's room yesterday, but it was not cracked when I saw it last. Se on täytetty kaikki, eiks niin? No toi puhutaan. Not sure. It doesn't really look like anyone we've met so far. Kyllä me tiedetään kuka taas on Bobby. Jep. Me ollaan laitettu sulle nyt kaikki. Jep, ja sitten ei tuu, eli tää... These plants are giving off a relaxing smell. I didn't know we were supposed to be smelling things. A pointless little... Täältä löytyy. How long is that thing? More of that Really? Are we beats me. It's a sea serpent turned into stone. What happened? Beheaded by the same wizard. It's a big stone. Biggest first one too. It's a biggest one I've first one too. Looks like it. Brimore, you go first. You ever see a mushroom? Not in real life. Nothing there. It's Tangled Tower, or at least it's the. It's Tangled, or at least it's the. It's Tangled Tower, or at least it's the. Hi. It's Tangled Tower, or at least it's. It's Tangled Tower, it's a Tangled A Tower. little bridge leading back to the gardens. Voi perkele, nyt meiltä puuttuu joku yksi juttu täältä ilmeisesti. A wooden trunk that opens up into a full I desk. want one. A wooden trunk that. I want one. A wooden Joku trunk. systeemi puuttuu. Perkele. Ei vittu, se vittu kaljatölkkiäskö. Is there a message engraved? I think there was that someone scratched it off. Toi ihan lakana, että saatan sapalla, niin kyllähän ne kaatu saatu. No niin, onneksi It's or olkoon. at least it's the. Helvetti. Juttu puuttuu. Onks tässä... We already solved it. Ei se nyt varmaan mikään hirveä iso homma kyllä on. Phoebe's got some. What is all this? Tuossa mietin justiinsa, että kuka tonne olisi voinut palkata ton systeemin, niin just se astronomi-persereikä voisi olla aika korkea. Mahdollisesti joo, koska ne molemmat on kiinnostunut siitä Beatlesta. We're supposed to be looking for clues, not assessing. Jep. A simple trick, but it. Nyt tää on vähän perseestä, koska meiltä puuttuu yksi. Ei, niinku joku sanoi vaan, että se on kiinnostunut siinä Beatlesista toi vitun tutkija, mutta eikö toi perkele toinen murhatutkija. Siis se Niin jos kato, se on palkannut sen. Did you ask Freya to paint this? Niin. Or was it her idea? Ehkä se voisi käydä sen. What is that you're holding in the painting, Flora? Some people have been saying it's a knife. Okei. On aina joku oma ele noille, että mikä on oikein tai väärin. Tai jotain. Do you know why it's cracked? Flora, this is your egg? Why do you keep it locked? Is there supposed to be something in there, or is it always empty? Jaa, se nyökkäs tolleen. Jep. Mutta ei näistä voi kun ei pääse mitään, ei tuosta päättelyjuttuun, niin ei voi niinku... Noin se reagoi jollain tavalla, mutta se niinku... Niin, mutta siinä voi päätellä sitten joku, että
Luulisin, että tää nyt puhuu totta. Ehkä. Do you know anything about this beetle? Have you seen this book before? Do you know who it belongs to? I really thought she was gonna say something there. Se vaan näytti siltä. This is a photo of Fifi, isn't it? Your daughter? What do you think of your husband's hobby? Do you have any hobbies? You have Niin, tuossa on 3 asentoa, mistä voi olla. Ja välillä nyökkää vielä. It's a little model of you. Who were Eikä the 4 people next eri to you? asentoa, mitä se tekee. Do you know what this is? Guess not. Do you know anything about these birds? Or birds in general? Okei, siinä näet kaikki. Nyt puuttuu ilmeisesti nyt yksi noista. A bunch of old books covered in dust now, but they look old. The whole room Yeah, is... there might be a reason for that. Niin mikäs helvetti meidän puuttuu edes enää? Me puuttuu enää noin epäilyt tästä tosta Florasta ja sitten tosta detektivestä, mutta meiltä puuttuu joku. Mä veikkaan, että meiltä puuttuu. Tähän tulee joku. En tiedä mikä tohon tulee, mutta tuohon tulee niinku joku systeemi. Mutta tää kuviohan oli aika samannäköinen kuvio oli sen vitun Fifi siinä vitun liitotaulussa. Niin ne, mitkä ne yhdistää ne toisiinsa. Juu. Tiedä vaikka se liittyisi johonkin. No joo, mutta tässä voi interaktaa mitenkään. Niin se... Tää on ihan, mä luulen, että tää on aika selvä juttu, että meiltä puuttuu niinku... Oho, nyt on väärä. Mä pääsin tässä muuten siihen. Mitä siinä keskellä? Meiltä puuttuu yksi evidence, koska tuossa on yksi tyhjä paikka. Meiltä puuttuu tosta niin se on siinä perkele... Siinä vitun... Siinä yhdessä vitun Cluedos, mitä me ei olla avattu. Ai niin joo, totta muuta. Mitä meillä on mukaan avattu? No siinä tästä 1 taaksepäin vai 2 taaksepäin tästä huoneesta. Se vitu harppu. Niin, onkaan se siellä. Tässä me ei ole muuta käyty pitkään aikaa. Oh. Ja nääkin on haljennut nää patsaat. There's an O on the floor. Yeah. Tangled. Ja sitten jos on se Beatle, niin voi tulla kovaa ääntä. Ja... There's an Tangled. tour. Do you think he'll start to... No, I think he'll just... Is that an envelope? It's been opened. Let's read it. Isn't that an invasion? No, definitely. Mutta tää on tää, mikä me ollaan luettu. Juu, kyllä. Combination is drawn other sheet. Once you have it, memorized to destroy it. Ja se on varmaan se combination tohon. Siinä pitää kirjaa se. Tähän puzzleen, mikä on tässä. Nyt voisi olla myös siihenkin. I'm still not sure about Should we take another look? It doesn't seem like you can... Ei voi solvata. Rullaa vaan minkä näköisiä ne on. Ei ole kyllä tollasia paskoja kyllä nähty. Kyllä tää peli pesti se hiffaa, koska... Ongelma nyt on... Mutta siinä voi olla se vika itemi voi olla siinä. Voi olla, mutta kun jos me ei voi solvata tota niin... Oppa se... Et mitä meiltä puuttuu. Se niin, siis... toinen inva. Tai... No, sitä voi avata tässä kartassa. Okei. Siis tätäkö meinaat? Elikkä... Ei, kun just se henkilö. Elikkä pointer, penny, poppi, no Freijalta mä nyt niin, Fifi. Eiku niin ei ollutkaan jo totta, mutta Fifi jäi kun... Niin kun mä lähdin täältä, koska se aukas toinen tuolta, niin olikin jo.
Kaikkea sulla nyt on näytetty. Small Lensi oli vissiin sille. Joo. There are a number of egg-shaped carvings to be found in the garden and in the Grand Hall. Yeah, what's the deal with all the eggs? Some people just like eggs. Sittenhän me katsotaan tuolta se... Mitä? Siis toi Small Lens ei jossain... Eikö Small Lensi just sille? Ei oo Et tää... se ei nähnyt tai jotain. No niin, mut se ei oo täällä. No, okei. I don't think so. Koska joku sanoi tolleen. Tää kuuluu sille Haksaville. It has a telescopic lens. It can only be Niin oli jo. things that are far away. Kuuluu sille. Totta. Who is that in the photo? I'm quite sure that I have no idea. Eli tietää, mutta me tiedetään kans kuka se on, et sille ei tee minkään väliä. Curious. The statue itself does not interest me, but I do wish to know about those symbols on the harp. Have you deciphered their meaning yet? We're working on it. We are. I require facts. What do you know? Well, we know Freya was stabbed with a knife, and then she fell. Correction. She was stabbed with something. There was no knife found at the crime scene. Apart from the one in the painting. Which, as a mere abstract representation, does not count. Nobody has ever been stabbed by the concept of a knife. The gramophone belongs to Poppy, but I believe she gave it to my mother, and my mother often loaned it to Freya. Or maybe it is the other way around. When did it get cracked? I cannot pinpoint it exactly. All I know is that it must have happened sometime in the last 2 days. Freya is normally highly skilled at capturing someone's likeness, but in this painting, she has accidentally made Flora look quite young. I think she was just being kind. Why is that kind? Anyway, I'm far more interested in what Flora is holding. I performed the Oliko se oikeesti paint myself. nuoremman I näköinen siinä discovered kuvassa? that it was in fact not paint. Joo, siinä oli niinku ryyppyä, se nyt saattoi vaan olla, ei se nyt niinku varmaan liittynyt mitä se oli läppää vaan She tollanen. told me she thought the painting looked like a bloody knife. I told her not to be ridiculous. My mother owns no such knife. But then I noticed that the color was slightly too dark, and the substance itself was overly viscous. You noticed that just from looking at it once? Of course. Avaskaan toi muuten ton. Avas joo. Something about Hawkshaw's handheld. No okei. Ai se handheld-mikroskoopista näytti tolleen, niin se avasti. Aika outo silleen, koska... No joo. Koska tää ite kertoo, että se on sen. No. Onpa tuohon. Voidaan epäillä sua. This little microscope thing? You said you used it to search the greenhouse. And this would make perfect sense if you knew what my client had asked me to find. Of course, I still have no intention of disclosing that information. You're such a tease, Hawkshaw. Don't worry, we already worked out what you're searching for. Tätä varmaan. Juu. You're not as hopeless as you look. Thanks. So, that's what you were looking for in the greenhouse? Sen oli palkannut se yläkerran. Surely even you can understand the logic Niin of se it. varmaan The selvii tässä. greenhouse is home to a great many insects. The gardener could have easily kept the beetle hidden in there. Well, Fitz said you questioned him, but didn't actually search the greenhouse. He is not exactly the type to appreciate subtlety. He simply didn't notice that I was using my microscope. What do you reckon, Grimoire? I know for a fact she didn't use the microscope in the greenhouse. Jep. Voisiko se olla tää? Silloin kun me katsottiin sitä, niin siinä se sanoi, että siinä on joku screw, joku ruuvi siinä kyljessä, että saako sen auki. It's not a microscope at all. All of a sudden, Detective Grimoire is some kind of expert on microscopes. Yes, I am. Mitäs täällä on teleskopi? Okei. Okay. Port of... Created by Fifi for Socrates. Tuo on tuo Florasekki, koska se oli avannut sen, niin se voi olla yksi noista.
Medley entry, but it's part of according to Hoxop. Tästä se Fifi tosta muuten sanoo. Vittu teiks mieli mennä kattoo vittu. Tää on typerä, nää pitää muistaa. Se on vaan outo, että noita ei voi niinku nähdä. Voinko mä lähteä tästä niinku enää pois edes mitenkään? Niin. Niinku ratkottava. Kun se sanoi, että niin, että se on niinku... Mitäs vittua se sanoo tosta? Näistä sanoista mun mielestä toi The Handheld Microscope Joo, ja sillä Fluorosec on... Tällä se alkaa varmaan. Uses. Mut what's the problem with aiku, niin mikä ongelma tässä on? Eli silloin se on varmaan se mitä se Fifi sanoi. Se sanoi siitä. Mitä vitsiä se sanoi siitä? Mä en muista. Jep. Uses. Niin joo, mutta onks niin käyttäkö se... Se kyllä pöllii jotain. Sen takia se nähnyt according to Fifi uses... Ei, mutta se ei voi mennä tolleen. Ei voi, koska... Ei kun venä nyt, venä. The handheld Microsoft according to Fifi uses... So... Half... Mutta ei... Fifi ei stole, vaan... Half show stole it. Handheld microscope according to Fifi use Fifi aika. Tää nyt ei oo se, mutta... Kato, sen takia se Fifi ei nähnyt, että sille yhdellä... Se sanoi, että sillä on puukko. Niin. Niin, tää on... Hawksto... According to Fifi uses... Mut ei se pitää olla tossa ekaslotis. Ehkä. Ei, venäs. Veikka, että se on toi Fluorosec tai handheld. The handheld microscope is a part of Fifi's eye gear, so Hawkshaw stole it. Nope. Nope. Itse kai muistan nyt tätä juttua. Juu. Mites siinä toisessa rullassa on niitä systeemejä? Tai niin, tokassa rullassa. Siis tässä vikassa vai? Ei, just se eka. Is there reason to believe it's not action? Niin, eikö nyt, mitä helvetti, tuolla laskee eri lause. Is there a reason to believe it's not actually microscope? Eli pitäisi olla joku syy, että miksi se ei oo mikroskooppi. Niin käyttääkö se... Kun se on fake lens. Eikö se niinku näin? The handheld microscope, according to Fifi, uses a fake glass lens, so Hawkshaw lied about it. Almost. Okei, no niin se on. Maybe just change one thing. Is there a reason to believe it's actually not actually a microscope? Niin, no se on tuo fake lens. Niinku, mä muistan mitä se Fifi sanoi siitä justiinsa. Likaiset pölliä. No en minä tiedä, vittu en mä muista. Mä muistan mitä se sanoi.
Tääkin voi olla. Mut niin. Fifi on sen tehdäkin kyllä. Tehdään Held Microscope ja okei, Fifi yhdessä. Okei, Mut ei Fifistä peli. okei, eli toi on oikein tää viimeinen. Ehkä. No, on se oikein, koska se muuttuu kun tuota vaihtaa. No was created by Fifi to use Handheld microscope. That's not right either. Mitä vittu? Didn't Fifi tell us something strange about the lens? No Se on fake lens. Jep. Vittu ei perille pääse kattoo. The handheld microscope. Akkurat ihan... Mikä tää? The handheld. That's not right. Ei toikaan sovi siihen. The handheld. That's not right either. The hand. Almost. Nyt se on niinku ollut. No oiks se niinku... Onko siellä onks tää fake glass lens niinku jotenkin vituiksi? Et se on Onko se tää? The handheld. Almost. Ei joku vitun magnifying glass tai microscopic lens. Koska se osuus Fifi. Almost. En mä tiedä vittu. Jos kaikissa on linssi. Vittu kun ei... Se mulla on mennyt ihan ohi. Siis mulla ei mennyt ohi, mä muistan vaan. Tai no silleen meni ohi, kun mä muista sitä enää. Eikö tästä niinku oikeesti voi päästä taaksepäin? On niinku typerää, josta se on ollut. Joo, tää on vähän tyhmä, koska mä haluaisin käydä uudestaan näyttää tätä sille. The handheld. Almost. The handheld. Almost. Jos tässä ei pääse, niin vedä se vikarulla siitä vitu. Eiks me olla vedetty sen ihan kokonaan jo? Joo, siis me ollaan vedetty tää jo kokonaan. Niin, pakkahan sit olla. Ja koska tää se ei oo. Juu, ei. Tervo kirjoitti sinne parsakaali. No se on parsakaali, joo, mutta mitä vittu. Mä niinku luulen, että akordi, koska se kertoi meille tästä vitun handheld microscopeista sen jutun. Mitä se sanoi siitä? Sanoiko se jotenkin, että se on niinku quite opposite, kun se sanoi, että, sillä niinku, että se toimisi niinku just päinvastoin, että sillä ei tutkita pieniä vaan isoja, niin silloin se olisi niinku, että se käyttäisi telescopic lenssiä. Niin. No, kato mä muistin sen. No. Yes. Servo sanoo saman tien. Tuo ei voi olla hyvä peli. Nyt mä muistin sen, kun se sanoi sen quite opposite. Aksha, why did you lie about owning a telescope? When you were a child, what did you aspire? A detective, naturally. Emperor of the galaxy? I wanted to be an astronomer. Really? I harbored a desire to understand the secrets of the wider universe. A fool's errand, to be sure, but a seductive one. At 15, I decided instead to apply my intelligence to the world around me. And so, I became a detective. But the yearning for elusive knowledge is a powerful force. I tried to keep it with me. Sorry, but we're way off track. What's the deal with the little telescope? A memento from my childhood. Little more than a toy. Why did you bring it with you? When I discovered that it was Professor Pointer who had hired me, I dared to consider it something of a planetary alignment. I had hoped he might sign my telescope. An extremely childish indulgence. Se on niinku sainattu, että olisi saanut. Hold on. You're admitting you didn't use it in the greenhouse then? Correct. As it happens, I have no need to search the greenhouse to such a degree. Professor Pointer doesn't consider the gardener a suspect in our theft investigation. So, who is your suspect?
Things have become complicated. My lead suspect is your murder victim. Ahaa, se tutkii, että... Niin joku se oli varastanut siltä sen niistä Beatleistä, se tutki sitä Freijaa. Mitä helvettiä se tekee täällä enää sitten, jos sitä... Tervikin sano, ainakaan verrattuna siihen edelliseen peliin. Niin, no, mutta on eri... Edelliseen pelistä ei voi vittu oikeastaan ylittää melkein. Niin, että se voi vertaa, on ihan erilainen peli kuin toi Golden. Tää on paljon tarinavetoisempi peli. Ihan eri peli. Nyt meidän pitäisi tietää, että millä me saadaan tältä se suspect. Voi olla, että tältä edes saa, että pitää jollekin muulle jutella. Ei välttämättä saa edes. Jep. Tää epäily itteensä, koska tää on tutkinut sit murhaa muutenkin. Niin on, mutta joku voi niinku avata sen, jos se sanoo jostain jotain outoa. It belongs to my mother. And she left it in the library? No, my mother's not been in the library for some time. Onhan tää ihan erilainen peli kuin tuo Golden Idol kyllä. Tai no, tavallaan on tässä samojakin juttuja, mutta... The red paint on the brush is not paint. It is blood. Same for the palette. So Freya added the blood to the painting herself? Or blood got on the brush and palette some other way? I do not know the answer. Niin, maksaa 4 € ja jotain. Tää maksoi jotain, oli 75%. Jep. Mut siis tämähän on oikea hinta, joku 20. Kyllä. Why did Poppy leave shards of glass all over this statue? What makes you think it was Poppy? The statue lives in the music room. Who else would it be? I am scared of birds. Why? It is an irrational fear. I have no suitable explanation. Oh. An item from Poppy's childhood. Her earliest piano lessons hold some special significance for her. Why's that? No idea. She has never graced me with the details, and I am not forthcoming enough to ask. You two are friends, right? We are, yes. But... It is clear to me now that Poppy has become tired of my company. Is it anything to do with Freya? Oh, no. The changes in Poppy's mood have nothing to do with Freya. Her concerns simply lie elsewhere. Tervetuloa kirjoittaa. Hurja sijoitus ei varmaan haittaa, vaikka ei niin hurja kuin se olisi. Niin, no, mutta ei tää niinku ei tää mun mielestä se on huono peli. Siis mun mielestä tää on ollut aika hyvä itse asiassa. Koska mietin koko ajan, mitä vittua täällä taas tapahtuu. Niin, siis mun mielestä tää on ollut oikeastaan aika hyvä peli. Tää on tietysti erilainen, mutta mä oon itse asiassa tykännyt. Mä oon kyllä tykännyt tästä. On muutama ihan hauska puzzlekin ollut. Ja muutama ihan hyvä puzzle. Tää on mun mielestä ihan hyvä. Why? I do not know why. Jos tää on muutama hyvä pan, niin muutama hyvä läppäkin. Niin, no se on hyvin ääninäytelty. She laughing? What is your opinion of Tangled Tower? Oh, it's impressive. Elaborate gardens, unique architecture. Must be worth a fortune. Why do you ask, Fifi? I am the heir of the Fellow family and the Remington. Karon loukissa. This makes me the sole beneficiary of Tangled Tower. That's quite an inheritance. They can't make you do anything, Fifi. If you don't want the house, just tell them. Or just sell it. Who cares? You sound like her. Okei, niin joku tuo on siellä. No niin, jos tos. Something about the image of Flora in the painting. Something suspicious. No niin, saadaan tää viimeinen. No niin, päästään Floraa. Okei. Tää nyt ei hirveästi juttele. Otas tää nyt avas turpansa. Specifically that knife in Flora's hand. Yeah, it's creepy. But we didn't find a knife anywhere in the room. So what's going on? Mikä sen kädessä oli? It's not a knife, se on sellainen sulka, mikä sen kädessä on, mutta se on vaan piirretty. Niin voi olla, se on se valkoinen sulka. We need a clue to compare with the painting.
something to explain what that knife shape actually is. Okei, eli mikä se voi olla? No se voi olla toi Ornate Troweli, mutta ei. se on se... Onko se niinku... Se on se sulka. Se näkyy jossain. Mutta se ei oo tässä. Se tässä. Ei hei, Sami tervo. Heippa. Mitä se sanoo? Hyvästi, joo. Ei kyllä näistä. Siinä näkyy niitä jotain. Mihin vittuun se noista? No ei sitä voi olla. Ei niin, mutta... Onko se nyt semmonen, mikä meiltä puuttuu täältä? Ei muuta, ei se ole, voi päästä tähän. Ei, niin mä just meidän sanoa, että ei tää voi olla, että tää jättäis niinku tälleen... Paitsi että tästä pääsee vielä pois, vai pääsee? Ei. Joo, eli... Se on se aikaisempi homma, että oot sen varma, että oot lähteä tähän näin. Että on tehty tälleen, että jos se lähtee tähän systeemiin. Niin, se on pakko olla joku näistä. Mikä se sitten näistä muka on? Ehkä joku noista painted modellista, niin, ehkä. Mä laittaisin, ei tää ainakaan. Kun se on niin se on toi... Ehkä se. We'll get to that in a minute. No, That's liittyy siihen. Jatsekä. Mitäs vittua? Something which explains the... No vittu kun se on se satan sulka. Onko se sitten vaan toi foreign letters? Vittu ei niistä ei saata. Vai... Ei edes mikään muu osukkaan. Kai se on pakko olla. That's not it. Mä laitan ne vitu featerit sinne saata. Tämä? Niin. Mä laitan näin. Ei käy siihen. No mutta voiko se olla joku näistä? Kato, kun se on sulka. Voiko sitä vielä tarkentaa näin? No niin, jep. Jep. Ei saatana. Jep. Toikin on vähän... No joo, periaatteessa ei kyllä nyt pysty niinku kattoo. Painted knife. Actually just a feather. Siinä luki se teksti suoraan siinä. From a bird. Is actually just a feather from an inked bird. It's definitely the right shape, but the book's not in color. Jep, sehän näyttää ihan tolta. The painting is red and white specifically. Is there anything to suggest that the inked bird is red and white too? Something vitsus, että niin, että se olisi niitä. Photo painting, voisiko toi, mitä se aikaisemmin piirtää, abstrakti systeemi? Niin tää. Nyt se näyttää. Niin itse asiassa, mutta no värit on väärin päin. Niin, mutta niinku, voisiko toi olla? That's not it. Niin se olisi se. Red and white, koska näissäkään ei ole mitään red and whitea. Ei se voi kyllä tää. Se on ne vitun maalipurkit. Ai niin totta. That's not it. Ei oo kyllä nekään. Sitten nää. That's not Ei ku, se sano, se on toi painted models. It's not right. Niin kun se on maalannut tän linnun tässä, se on muuten toi. Jep. This little thing? I don't understand why Felix would make a model of this bird as part of a gift for Flora. And come to think of it, why would Flora be holding a feather in the painting anyway? Nyt on aika pakka. Penis. Sano, että sillä oli ollut se joku harvinainen lintu, joka kuoli sukupuuttoonsa.
näin? Se oli... Juu. As Flora's pet so she kept a single feather. Remember it by. Onks siinä kaikki? Niin, joo. Kyllä toi kuulostaa ihan juu. Koska... Se on oikein. So she kept a single feather to remember it by. She kept the bird as a pet. And it died? Maybe it flew away. Flora spends all her time staring out the window. Either way, she kept the feather. I think it was pretty important to her. Alright, so she was holding the feather while Freya was painting her. But where is it now? You'd think she'd keep it somewhere close by. Yeah, I think she does. Normally. This is where Flora usually keeps her feather. Se on varmaan sitten ollut täällä. Yep. We opened it. It's empty. Mm-hmm. Completely empty. Flora? She's pointing at something in the corner of the room. It's just a pile of books. They're not... Wait, there's something tucked inside this one. Tää tuli se vika. Small bird, there is a handwritten message on the back. These are for you, love Freya. Ja suukka lopussa. Se on ilmeisesti These are for... Noita piti olla sukupuuttoa kuolleita. Niin se on Freya. This is niin Freya. Eikä niitä lintuja oli ehkä enemmän. Let's go over what we know about the crime scene. Tästä on se. Crime. Mut meillä ei vielä... Mä haluan itse asiassa tehdä vielä semmosen jutun, että mä haluan näyttää tällaista kuvaa. Me olisi saatu täältä vielä sitä... Freya drew these. Yeah, I think so. There's a note on the back. But she never showed them to me. Well, I think it was a gift Tää muuten from voi olla your mother, matikka-hommakin like a private thing jotenkin. between Freya and Flora. Okei, toi ei avaa Koska mitään. mä keksin mitään muuta systeemiä. Meidän pitää mennä täällä. Tai sitten se vitun patsas pitää saada auki. We know a little more about the crime scene now. So, what do you think? Was Freya stabbed by her own painting? Ei. Pitää käydä veskissä. No niin.
jos mietin justiinsa, että mitä puukkohan me ei olla ikinä nähty. Ei olla. Onko tavallaan te orneette trollilla, mutta... Replace pipe was designated match was used to hide. Ja just se eilisen sekoilu, niin helvetis vaikka sit on puukutettu niinku sen taulun mukaisesti, niin voihan sit puukuttaa takapäin ihminen. Niin, pelas takapäin sitä. Tähän mennessä painted in-clip feature was designated match a real knife. Hide evidence. Eiks toi... Eiku niin, mutta mitäs piilottaa se evidence? Niin... Tuo on toi reassemble the real knife. Siinä viikasrullassa oli joku sellainen systeemi. Jep. Painted in-clip feature was designated to match a real knife. Elikkä toi the painted inked. Niin toi kysymys on tolle, niin joko se on puukko tai was Freya stabbed, why was the blood on the paint? Niin. Elikkä blood oli lisätty jälkeenpäin, eikö se nyt ollut meidän tieto vissiin vai? Oliks täällä? Painted in-clip feature was used to paint over. Musta tuntuu, että tuossa on eka kuva vituillaan tuo. Voi olla joo. Sehän vois mennä myös näin, että real knife was designated to match the painted in-clip feature to hide evidence. A real knife. Ei. Ei se vikassa rullassa oli se knife. Jep, tää voi olla A oikein. real knife. That's not right. Mut toisaalta aina mitä me ollaan nähty, niin on ollut toi Trovelle. Mitä puukkoa ei olla nähty. Tosin puukko voi olla siinä vitun systeemissä. Nähty. We have Freya painted the blood on the painting herself, niin. Se maalasi itse sillä välillä. Niin ja siellä on se yläkerta, että joku näki sen kun paskan vielä. Niin. Mutta tämähän on järkevä lause. Tämähän on blood from the paint pot was used to paint the red tip of the painted in-clip feature. Toi niinku on se mitä on käynyt. Blood from the paint pot was used to paint the red tip of a painted ink-dip feather to resemble a bloody knife. I think you're right. I'm decided at this point they were named. I have a question. Why? Either it's a very strange coincidence, or somebody set it up. Somebody deliberately put blood in the paint pot and hid that feather after the crime. Why? To distract us? Possibly. Well, it worked. Possibly. Flora's the only person who could have hidden the feather, unless someone took it from her. Let's go over what we do know. The door was locked the whole time. It stayed locked until Fitz kicked it down. Normally, it can only be opened from the inside. Pointer said he couldn't see Freya from his telescope, but he did see Flora lying by the window. So whatever got Freya
got Flora too. Except Flora survived. She didn't get a stab wound like Freya did. Hold on. If there was no knife, then what did stab Freya? It could be anything. It might not even be important. How is it not important? Right now, I'm less interested in the what, and more interested in the how. The angle of Freya's wound suggests she was stabbed at a perfect right angle. That is, from directly in front of her. Okay. But she was standing right up by the canvas. Somehow, Freya ended up lying on her back, still perfectly in line with a painting. Maybe something went through it. Through the painting? Wouldn't that leave a hole? Okay, well, how about this? How do we know Freya was stabbed before she fell over? Maybe her being stabbed and her falling over are completely unrelated. Okei. Teekö niin, että jatketaan tästä ensi kerralla? Juu. Mä melin sanoa ihan samaa. Joo. Tähän on itse asiassa ihan hyvä jättää tällä kertaa tämä meisinki. Mut on tos, niinku just mietin jo ihan samaa, että on kahdestaan ja minkä takia se vitu ovi. Niinku oot miettinyt itekin, että mitä vittua. No, selviää seuraavassa jaksossa.